Well, blessed. Siunatut ihmiset. Very, very powerful time. Very powerful time. On tosi voimallista aikaa seurakunnan elämässä. Very powerful Thanksgiving service. Tosi voimallinen kiitosjuhla oli eilen. Se oli tosi tosi väkevä. Väkevä kiitosjuhla. That happened yesterday. Joka tapahtui eilen, siunatut ihmiset. And the governor Bomet joining Bometin guvernööri liittyi siihen kiitosjuhlaan. Powerful. Voimallinen aina yöhön saakka. Serious indeed. And it was really very mighty. Oli tosi tosi väkevää. Going before the Lord. Mennä Herran eteen. In Thanksgiving. Kiitoksessa. Probably the only country right now. Ehkä ainoa maa juuri nyt globaalisti. Joka menee Herran eteen kiitosjuhlassa. And, ja me näimme väkevän sanoman, jonka Herra antoi eilen, voimallisen sanoman, jonka hän puhui seurakunnalle eilen. And, ja that is the message I want to tämä on se sanoma. John haluan palata, kuten näimme eilen. Se tuli tosi kiireessä, valtavassa kiireessä eilen. Koska se päivä oli kiitosjuhlaa varten. Ajattelin, että on tärkeää, että kun seurakunnan johto istuu siellä, että heitä voidaan vahvistaa tällaisella sanomalla valaista. Kun he lähtevät, niin he lähtevät paljon paremmin. Me näimme hyvin selvästi, että seurakunnan ylöstempaus on tapahtumaisillaan. Se on absoluuttisen selvää kaikille ihmisille. Se on absoluuttisen hyvin, hyvin selvää nyt, että Messias on tulossa. Ja tämä on paras paikka ikinä. Paras paikka ikinä jollekin löytää itsensä tältä paikalta. Tämä maailman kansakunnat voivat löytää itsensä sisältä tästä. Tämä on paras paikka, mistä löytää itsensä. Missä on tietoisuus siitä, että Messias on tulossa. Se on paras paikka ikinä, missä tämä maailma voi olla. Olla paikassa, jossa kaikki kansakunnat, jokainen on tietoinen, että Messias on tulossa ja täytyy valmistautua. Tämä on paras paikka kenelle tahansa tai kansakunnalle tai sukupolvelle olla. Ja juuri nyt voitte nähdä, että sitä saakka kun Herra lähetti meidät maailman maisemiin, on täysi ymmärrys nyt suurin osa kansakunnista ymmärtävät, että Messias on tulossa. Ja tämä tuo tarpeen valmistautua, joten kun keskustelin kanssanne eilen seurakunnan kanssa, seurakunnan johdon kanssa, joka oli kerääntyneenä tänne suurin joukoin, vanhin seurakunnan johto, keskustelin heidän kanssaan Messian tulemuksesta ja seurakunnan ylöstempauksesta. Ja sitten me luimme ilmestyskirja luku 3 ja me näimme, että Herra Jeesus mallinsi, hän mallinsi hänen seurakuntansa, ylöstempausseurakuntansa. Se on se Filadelfian seurakunta. Täten tehden näette erittäin selvästi, että hän puhuu heille suuressa rakkaudessaan, valtavassa rakkauden mielenlaadussa, kun hän sanoo, että Filadelfian enkelille kirjoita, nämä ovat hänen, joka on pyhä ja totinen. Sanoin kaiken tämän. Tämä on se sanoma, jonka hän tuo heille, pyhä ja tosi. Tarkoittaen, hän on pyhä,
Hän tekee sen hyvin selväksi, että hän on pyhä. Ja hän on automaattisesti, hän sanoo, että kaikki he, jotka tulevat hänen valtakuntaansa, täytyy olla pyhiä, koska ilman pyhyyttä kukaan ei näe Herraa. Olkaa pyhät, sillä minä olen pyhä. Me näimme tämän eilen. Ja me näimme, että tämä, että on pyhä, niin sen juurisana on erottautunut. Herra sanoi, että hän on erottautunut. Hän on kirjaimellisesti katsoen erottautunut. Hän on erottautunut maailman rappiosta, moraalisesta rappiosta. Ja sitten hän vaatii heiltä, jotka seuraavat häntä, myöskin olemaan erottautuneita. Tämän me näimme. Ja sitten hän on tosi, tarkoittaa luotettava, voit luottaa häneen. Hän on se uskollinen todistaja. Ja tämä, joka puhuu kanssanne, entäpä te, oletteko luottaneet koko elämänne hänelle? Monia kysymyksiä nousi tästä. Me näimme, että on hyvin tärkeää seurakuntana ja sukupolvena, että ymmärrätte teidän suhteenne Israelin kanssa. Se on hyvin, hyvin tärkeää, että te ymmärrätte, kuinka tämä liittyy Israelin. Tiedämme erittäin hyvin, että kun evankeliumi levisi, ulospäin, ensinnäkin, jos katsot Raamattua, itsessään, te näette, että Raamattu, siellä on Israel. Jos tarkastelet koko Raamattua, Jumalan sanaa, Raamattua, Raamattu esittelee, kuvauksen siitä, että Herra keskittyy Israeliin, ensimmäinen Mooseksen kirja, luku 1:11, se luominen kapina, aina Babylonian torniin asti. Te näette, että ensimmäinen Mooses 1, aina lukuun 11. Te näette, että tässä on ero, kun menette lukuun 12, ensimmäinen Mooses 12, aina koko matkan, lukuun 50, te näette, että hän kohtaa miehen. Hän kulkee ympärinsä karjansa kanssa, lampaidensa kanssa, hän kulkee ympärinsä. Hänen nimensä on Abraham. Herra kohtaa tämän miehen, paimentolaisen. He liikkuvat eri paikkoihin karjansa kanssa. Hän tapaa tällaisen paimentolaismiehen, jonka nimi on Abraham. Se on ihmeellistä, koska kun Herra kohtaa hänet, niin nyt Herra, Raamattu, ihmisen lunastuksen kertomus, Jumalan mission kertomus, se keskittyy tähän yhteen miehen, joka nimi on Abraham, ja hänen perheeseensä. Eli Raamattu pohjimmiltaan puhuu siis Abrahamista ja hänen perheestään, Saarasta ja Abrahamista, hänen lapsistaan. Te näette, että ensimmäinen Mooses 12, nyt Herra keskittyy Abrahamiin, tämän jälkeen Isaac, tulee Isaac, Jaakob, ja Jaakobin pojat. Tämä on ihmeellistä. Ja näin sanoin eilen seurakunnan johdolle, joka oli täällä, että huolimatta heidän virheistään, on ihmeellistä, että Herra keskittyy.
hän nyt keskittyy tähän perheeseen ja Israeliin. Koko Raamattu pohjimmiltaan keskittyy Israeliin, Jaakobin poikiin. Ja tämän pitäisi puhua niin paljon seurakunnalle, ja tästä syystä näette erittäin selvästi, että eilen Herra asetti, ja hän toi teille pakana seurakunnalle ymmärryksen, että nyt kun teillä on tämä valtava armo, ja Bumetissa te näette Israelin vierailut, Israelin vierailun kisumussa 2019, te näette Sionin vuoren vierailun, Israelin vierailun. Te näette kaivojen parantumisen. Ne ovat Israelin vierailuja. Rammat, jotka nostaan varjon kautta. Nämä ovat parantumisia. Nämä ovat Israelin vierailuja. Joten sitten kysymys kuuluu tässä kuvassa, jonka piirsin eilen. Te näette erittäin selvästi, että ennen ristiä, ennen kuin ristituuli tapahtui, niin Herra keskittyi Abrahamiin ja lupauksiin Abrahamille. Ja lupauksissa Abrahamille me näimme ensimmäinen Mooses 12. Herra lupaa Abrahamille maata. Jakeet 1-2, hän lupaa maata. Ja numero 2, hän lupaa kansakunnan, suuren kansan. Numero 3, hän lupaa siunauksia hänelle, siunatakseen häntä. Kuka tahansa siunaa häntä, Herra siunaa. Hän siis lupasi siunauksia. Numero 4, hän lupasi Abrahamille Messiaan, koska hän sanoi, että Abraham tulisi siunaukseksi kansakunnille. Hän lupaa hänelle kirjallisesti katsoen Messiaan, kansakuntien pelastajan, että hänen kauttaan nyt kansakunnat tulevat siunatuiksi. Me näemme, kuinka Herra asetti koko Raamattuun saavuttaakseen nuo lupaukset Abrahamille. Me näemme erittäin selvästi, me näemme eilen, että ensimmäinen Mooses 14, jakeet 17 eteenpäin, Melkisedek ilmestyi, ja kun Melkisedek ilmestyi, hän ilmestyi sinne viinin ja leivän kanssa, jotka ovat ennakkomerkit uudesta liitosta, joka on Messias, joka tulisi. Te näette Abrahamin uskollisuuden. Sitä juhlitaan Herran toimesta. Ensimmäinen Mooses 15 ja 6. Ensimmäinen Mooses 15 ja 6. Hän sanoo, ja Abraham uskoi Herraan, ja Herra luki sen hänelle vanhurskaudeksi. Tämä on se sanan paikka, jota lainataan Uudessa testamentissa liittyen Abrahamiin. Hän uskoi Jumalaan, ja se luettiin hänelle vanhurskaudeksi. Siksi näette, että tästä lähtien, mihin tahansa Abraham, minne hän meni, hän aina rakensi alttarin ja palvoi Herraa, rakensi alttarin ja palvoi Herraa, rakensi alttarin ja palvoi Herraa, joten näette nyt tämän uskon ja vanhurskauden, joka luettiin hänelle nyt. Tästä tämä tulee hyvin voimallista, siunatut ihmiset. Me näemme erittäin selvästi, ennen ristiä, Herra toi hyvin selvästi seurakunnan johdolle eilen, että ennen ristiä te näette, että Kristus Jeesus on kiireinen yrittäen käännyttää Israelia, että katso, minä olen hän, jota odotettiin. Tämä on Messias. Hän yrittää identifioida itsensä Israelille, että Messias seisoo suurimmaksi osaksi siellä, yrittäen identifioida itsensä Israelille. Messias, koko ajan hänen palvelustyössään ja ajassaan, hän yrittää käännyttää Israelin ja saada heidät ymmärtämään, että tämä on luvattu juutalainen Messias.
Hän on hyvin tietoinen, että teidän täytyy vastaanottaa sanan saattaja ennen kuin teillä on se kapasiteetti vastaanottaa se sanoma. Tämä tulee hyvin selvästi tästä esille. Ennen ristiä eilen toin vanhemmalle seurakunnan johdolle Matteus 15. Ja kestä 21 eteenpäin. Näette, kun hän yritti käännyttää heitä, hän yritti niin kuin vakuuttaa heidät, Israelin, että he voisivat vastaanottaa hänet juutalaisena messiaana, mutta se oli suuri vastustus, oli valtava vastustus, ja sanoin eilen, että teillä on pakana seurakunta, ja te olette nauttineet vanhurskautta, saarnataan pyhyyttä, saarnataan, rammat kävelevät. Teitä on rohkaistettu olla pyhät ja vanhurskaat, mutta teidän täytyy ymmärtää tämä saarna tässä. Teidän täytyy ymmärtää myös Israelin rooli. Siksi näette, että kun Israel hylkäsi evankeliumin, he eivät halunneet vastaanottaa Messiasta, niin näette Matteus 15 ja 21 eteenpäin, niin Jeesus nyt käänsi mission ja meni sinne okkultisti kaupunkeihin Tyyron ja Sidoniin. Ja kananilainen nainen ilmestyi ja sanoi, Herra, Herrani, ole armollinen minulle. Hän identifioi hänet välittömästi. He pystyivät identifioida hänet välittömästi erittäin hyvin. Ne pakanat tästä kohtaa. Jeesus alkoi käänsi missionsa ja alkoi keskittymään pakanaseurakuntaa, kun tämä nainen huusi hänen puoleensa, Daavidin poika, ole armollinen minulle. He pystyivät identifioimaan Kristuksen Daavidin poikana, kuitenkaan Israel hylkäsi, he eivät pystyneet identifioimaan häntä Daavidin poikana. Ne pakanat pystyivät identifioimaan hänet herrana Tyyrossa ja Sidonissa, kun saman aikaan Israel ei ymmärtänyt, vaikka hän käytti koko aikansa identifioidakseen itsensä herraksi, mutta kananilainen pakana nainen pystyy ymmärtämään. Ja tämä oli se hetki nyt, kun Jeesus Kristus alkoi keskittymään pakanoihin. Mutta kun hän keskusteli kananilaisen naisen kanssa, hän sanoi, hän itki, minun lapseni on ongelmissa, hän tarvitsee parantumista. Ja hän sanoi, nainen, minut lähetettiin ainoastaan Jaakobin kadonneiden lammasten tykö, Israelin kadonneiden lammasten tykö. Hän on se juutalainen Messias. Hän vieläkin keskittyy Israeliin. On ihmeellistä, kuinka Herra keskittyy Israeliin. Ja hän lähti Messiaan Israelia ja Jaakobia varten vain. Lyhyen tauon päästä tulemme takaisin ja sitten tuon sen pointin, kuinka Herra tulee katkaisemaan ne oksat ja sitten oksastamaan pakanaseurakunnat. Teillä on nyt armo. Kun tulemme takaisin, niin avaan tätä. Kiitos. Siunatut ihmiset, jälleen, jos voimme jatkaa nyt, näette erittäin selvästi. Olemme nähneet, että ennen ristiä Kristus Jeesus Messias yrittää saada Israelin uskomaan, että tämä on juutalainen Messias. Hän yrittää saada heidät vakuuttuneiksi, että tämä on Daavidin poika. Me näemme hyvin selvästi, että Israel on hyvin vastakkain hakoinen, ja he hylkäävät hänet. Ja Matteus 15, jakeesta 21 eteenpäin, jakeessa 1 näette, että suuri ryhmä, nämä johtajat, juutalaiset johtajat Jerusalemissa, he lähettivät suuren delegaation, jotka menivät, koska he kuulivat, että Jeesus kiertää ympäri maata, ja hän julistaa olevansa Messias, sanoen ihmiselle, että hän on Kristus, hän on Jumalan poika, että hän on juutalainen Messias, joka on odotettu. Me näemme erittäin selvästi, että Jerusalemin johtajat
Juutalaiset johtajat lähettävät delegaation riitelemään hänen kanssaan ja vaimentamaan hänet. Ja joten näette Matteus 15 ja 21, kun nyt Jeesus muutti mission ja hän meni sinne okkultisti kaupunkeihin, jossa on paholaisen palvontaa, lapsien uhraamista, Sidoniin ja Tyyroniin. Tämä on nyt se paikka, johon hän lähtee. Kun hän lähtee siihen suuntaan, hän kohtaa nämä pakanat. Nämä on nyt pakanakansakuntia. Messias meni omiensa tykö ja hänen omansa hylkäsivät hänet. Nyt hän muuttaa sen mission. Nyt hän meneekin pakanoiden luokse pakanakaupunkeihin. Ja kun hän saapuu sinne pakanakaupunkeihin, niin tämä kananilainen nainen sanoo, Herrani, Daavidin poika, ole armollinen minulle. Tämä oli se, mitä Jeesus etsi Israelista pelastaakseen heidät. Hän etsi Israelia, jotta he huomaisivat ja ymmärtäisivät, että hän on Herra, luvattu juutalainen Messias, Daavidin poika. Ja hän, se oli tosi vaikeaa koko tämän ajan, ja he riitelivät hänen kanssaan. He sanoivat, ei, et sinä ole juutalainen Messias, et sinä ole Kristus, et sinä ole se odotettu. Mutta kun hän meni sinne pakana maailmaan, Tyyron ja Sidoniin, niin tämä nainen ilmestyy ja sanoo, Herras, Daavidin poika, he pystyvät huomioimaan hänet välittömästi, tunnistamaan hänet. Ja he pystyvät nyt ottamaan siitä Messian voitelusta ammentamaan. He pystyvät ammentamaan Messian voitoista, teoista. Parannan lapseni. Mutta te näette saman asian sen sadan päämiehen kanssa, kun Israel ei halunnut hyväksyä Messiasta. Hän sanoi, Herra, en ole arvollinen, että tulisit kattoni alle, taloni alle. Sano vain sana. Ja minun palvelijani tarvitsee parantumista. Hän on kuolemassa. Ja hän paransi sen palvelijan. Joten ne pankaanat pystyvät nyt keskittymään siihen, mitä Messias voi tehdä heidän edestään sen sijaan, että he identifioivat Messian, kuka Messias on. Kun hän keskustelee hebrealaisten kanssa, Israelin kanssa, Jaakobin lasten kanssa, niin se pääkeskustelu on se, että kuka on Messias. Ja jos luette, näette sen riidan siellä. He sanovat, Abraham, he kyseenalaistavat Rahabista ja Ruthista ja heidän sukulinjoistaan. He ovat enemmän keskittyneet. Kuka on Messias? Hän yrittää vakuuttaa heidät siitä, ketä hän on, mutta kun hän tulee pakanoiden luokse, he ammentavat siitä, koska he tietävät jo, kuka hän on. Ja nyt he haluavat tietää sen, että mitä Messias voi tehdä heidän hyväkseen. Tämä on vakavaa, siunatut ihmiset. Siksi näette, jopa ristin jälkeen, kun hän meni ristille, nousi ylös kuolleesta ja astui taivaaseen. Jos katsotte apostolien tekoja, jos voitte mennä apostolien tekoihin, niin näette, että suoraan, kun helluntai tapahtuu, hän vastaanottaa voiman ylhäältä. Apostolit 2, sitten apostolit 3, luku 4, luku 5, luku 6, luku 7. He ovat kiireisiä. Opetuslapset ottavat sen roolin, mitä Jeesus teki ennen ristiä, ja he yrittävät kertoa Israelille, kuka Messias on. Apostolit 2, 3, 4 ja 5, 7. Te löydätte, että opetuslapset ottavat tuon roolin ja yrittävät identifioida Messiaan Israelille. He ovat kiireisiä keskustellessaan Israelin kanssa, kenet he ovat tappaneet. Tämä sama Jeesus, jonka olette tappaneet, nyt hän on Herra ja vapahtaja. Tämä sama Jeesus, jonka olette tappaneet. Te näette jälleen siinä, he ovat kiireisiä identifioidessaan Jeesusta israelilaisille.
kunnes nyt, apostolit 7, kun Stefanus tapetaan, kun Stefanus kivitettiin, apostolit 7, jakeet 54-60, kun Stefanus kivitetään, tapetaan, vainot ovat tulleet. Mutta muistakaa, että se ensimmäinen seurakunta, kun helluntai tuli, kun Pietari nousi ylös ja saarnasi, yli 3000 lisättiin. Se oli juutalainen seurakunta. Muistakaa, opetuslapset olivat juutalaisia. Muistakaa, että Jeesus on juutalainen. Mutta nyt vainot tulivat. Siksi nämä opetuslapset menivät Juudeaan, lähtivät Samariaan ja maan ääriin nyt. Siksi evankeliumi meni pakanoille sen vainon tähden ja sen hylkäyksen tähden, mikä tehtiin Jeesusta kohtaan Jerusalemissa. Tämä on se, mitä toin eilen. Tämä on hyvin voimallista aikaa, kun seurakunnan johto tulee tänne päätoimistolle, koska se on minulle mahdollisuus nyt vahvistaa heitä, antaa heille jotakin ekstraa, joka auttaa heidän ymmärrystään tällä missiolla. Miksi näette Israelin vierailut Pometissa kissumussa 2019? Kaivojen parantumisen. Hän kävelee Herran Jahven varjon kanssa, joka parantaa ihmisiä, rammat ja niin päin pois. Tosi, tosi vakavaa, siunatut ihmiset. Tosi voimallista ja vakavaa. Te näette, että tässä tuli mahdollisuus minulle eilen, jotta pystyin vahvistaa seurakuntaa, seurakunnan johtoa. Kun opetan heitä, he voivat tuoda sen lampaille, jotta he voivat ymmärtää Israelin roolin. Miksi? Koska nyt kysymys kuuluu, kun evankeliumi levisi pakanoille, niin sitten tämä kysymys on Jumalan suvereeni valinta. Jumalan valinta Israelin suhteen tuli selville. Nyt kun pakanat ovat sisällytetty Jumalan perintöön, niin entäpä Israelin usko? Onko Jumala unohtanut Israelin? Tämä oli se kysymys, mitä kysyin eilen. Ja nyt evankeliumi on mennyt pakanoille. Mitä tuleekaan olemaan Israelin usko ja kohtalo? Nämä ovat joitain kysymyksiä, jotka tulivat esille. Siinä prosessissa pystyin nyt tuomaan seurakunnallisen ymmärryksen, että heidän pelastuksensa on osa Jumalan suunnitelmaa, pelastussuunnitelmaa Israelille. Se on se Jumalan öljypuu, kun hän katkaisi niitä oksia, jotka hylkäsivät Jeesuksen. Silloin hän oksasti villiöljypuun oksat, pakanat. Eli te ja Israel olette kummatkin Jumalan suunnitelmassa. Tämä oli tosi tärkeää tuoda seurakunnalle eilen, seurakunnan johdolle. Oli tosi voimallinen kiitosjuhla, upeaa. Ruokaa syötiin täällä kokkien toimesta, mutta erityisesti sitä hengellistä ruokaa. Joten kysymys sitten kuuluu, onko Jumala hylännyt Israelin ikuisesti? Ovatko he langenneet täysin pois? Muistatte Simeonin, kun se lapsi Jeesus tuotiin sille temppelille, niin Simeon odotti tätä lasta. Se luvattiin Pyhän Hengen toimesta, että hän tulisi näkemään Messian ennen kuolemaansa. Te muistatte, kun ne vanhemmat toivat Jeesuksen sinne temppeliin, ja Simeon näki tämän lapsen. Muistakaa se julistus, jonka hän teki. Hän sanoi, että tämä lapsi saa aikaan Israelin kompastumisen. Tämä on se kompastuminen, joka mainittiin tässä. No niin, ylöstempauksen kontekstissa. Te näitte ilmestyskirja 3, mistä aloitimme eilen, kun Herra nyt puhuu ylöstempausseurakunnasta. Hän sanoi, että tämä on hänen ylöstempausseurakuntansa. Ilmestyskirja 3, jae 7, jakeeseen 14, hän mallinsi kaksi seurakuntaa sieltä. Numero 1. Hän mallinsi ylöstempausseurakunnan, joka menee ikuisuuteen perustuen Filadelfian seurakuntaan. Ja sitä kohtaa hänellä ei ole mitään nuhdetta eikä mitään tuomiota. Hän ainoastaan arvostaa, kehuu
sitä Filadelfian seurakuntaa, Herrani Jeesus. Ja täällä on lukee punaisella Raamatussa, niin tarkoittaa nämä itse Herran Jeesuksen sanoja, jotka hän sanelee seurakunnalle. Kuitenkin tämä seurakunta Filadelfiassa menee ikuisuuteen. Sitten kun katsotte Laodikean seurakuntaa, tämä on toinen seurakunta, joka menee myöskin ikuisuuteen. Ainoastaan kaksi seurakuntaa menee minne ikuisuuteen. Laodikean seurakunta valitettavasti liukuu ahdistuksen aikaan ja menee ikuisuuteen helvettiin. Tästä syystä tämä sai minun huomioni nyt mallintaa teille, perustuen siihen Filadelfian seurakuntaan, mitä Herra tarkoitti. Ja kun luemme siitä Herran rakkauden laadusta, hänen ylöstempausseurakuntaansa kohtaan, kun luette Filadelfian seurakunnasta, niin sitten saavuimme paikkaan, missä hän mainitsee suuria asioita. Hän sanoo, minä tiedän sinun tekosi, jae 8. Ilmestyskirja 3, jae 8. Me näemme nyt, että tämä on se, että Jumala näkee kaiken. Hän on kaikki voipa. Ja minä olen avannut sinun eteesi oven, eikä kukaan voi sitä sulkea. Muistakaa, hän sanoi, että hän pitelee Daavidin huoneen avainta. Tarkoittain, tämä on hän, joka on se kuningas, joka tulee istumaan Daavidin valtaistuimella. Tämä on hän, joka avaa oven Daavidin huoneeseen. Naatan profetta antoi tämän profetian Daavidille, jos te luette toinen Samuel, luku 6. Ensimmäinen aikakirja, tosi voimallista tässä. Hän lupaa, että David, ikuinen kuningas tulisi, joka istuisi siellä valtaistumella ikuisesti ja hallitsisi. Nyt sisällä taivaassa se kirkastettu ylösnousut Jeesus sanoo, hän täyttää tämän profetian, Naatanin profetian, tämä Jumalan profetia Daavidille, se suurempi Daavidin poika. Hän sanoi, katso, tämä on hän, joka pitelee Daavidin huoneen avainta, tarkoittaa, että nyt vihdoinkin hänellä on se avain Daavidin huoneeseen, ja hänellä on se voima ja auktoriteetti, suvereenisuus päättää, että ketkä hän päästää ikuiseen Daavidin valtakuntaan, tai ja ketkä ei. Tämä on vakavaa. Ja sitten te näette, jakeessa 9 hän sanoo, katso, minä annan sinulle saatanan sydänkoukasta niitä, jotka sanovat olevansa juutalaisia, eivätkä ole vaan valehtelevat. Katso, minä olen saattava heidät siihen, että he tulevat ja kumartuvat sinun jalkojesi eteen ja ymmärtävät, että minä sinua rakastan. Tämä on se, mistä me poimimme tämän eilen. Mitä tämä tarkoittaa, että he ovat saatanan synagogasta ja väittävät olevansa juutalaisia? Tarkoittaako se, että he eivät ole juutalaisia? Absoluuttisesti ei. Hän tietää, että he ovat juutalaisia, mutta hän sanoo, että he nyt, juuri nyt taistelevat seurakuntaa vastaan, he vainoavat seurakuntaan. He, jopa Paavali itse, kun häntä kutsuttiin Sauliksi, hän vainosi Kristusta ja hänen seurakuntaansa. Kun katsotte Paavalia, kuinka Saul muuttui Paavaliksi, kun hän oli tiellä Damaskoksen tiellä, kun se salama iski häneen, valo iski häneen, hän kaatui maahan, hän sokeutui. Ja hän sanoi, Saul, miksi sinä vainoat minua? Ja hän sanoi, Herra, välittömästi, hän välittömästi huomioi Kristuksen herrauden. Herra sanoi, että jopa he, jotka vainoavat häntä, tulevat vihdoinkin ymmärtämään Kristuksen pelastavan armon, että tulisi päivä, kun Israelin kansallinen pelastuminen tulisi, koska se kysymys, jota kysytään roomalaiskirjassa, että onko Jumala unohtanut ihmisensä, mutta entäpä Jumalan suvereeni valinta Israelin ylle, koska hän sanoi erittäin selvästi, että se kutsu ja lahja, se on tosi, sitä ei voi muuttaa. Tämä on se, mitä näette, mitä Herra esittelee tässä. Ilmestyskirja luku 3 ja 9, mistä me poimimme. Me poimimme tästä eilen. Ja halusin laajentaa tätä teille. Mutta te näette, monia asioita tuli tästä esille. Koska nyt me näemme erittäin selvästi, että kun Jeesus yritti vakuuttaa heidät ennen ristiä, kuka hän on, että tämä on
juutalainen Messias, että hyväksykää hänet, mutta juutalaiset hylkäsivät hänet. Sen jälkeen, kun Jeesus nousi ylös kuolleista, niin näette sitten opetuslapset apostolien teossa. He olivat kiireisiä vakuuttaakseen Israelille, kuka Jeesus oli, hän, jonka he tappoivat, jonka jälkeen Stefanus kivitettiin, vainot tulevat, ja he pakenevat Jerusalemista Juudean Samariaan maailman ääriin saakka, apostolit 9. Hän sitten iskee Saulia, joka vainosi häntä. Sen jälkeen hän antoi hänelle mission tuoda se evankeliumi pakana maailmaan. Nyt se armo, armon aika, seurakunnan aika tuli profetaalisessa Jumalan aikajanassa, jota Daniel 9 kuvaili. Kaunis sanoma, eilen siunatut ihmiset, mutta te näette, että on tärkeitä kysymyksiä, jotka nousivat eilen. Sydämen paatumus. Joten jos käännätte kanssani nyt, ilmestyskirja 3:9, kun hän sanoo, katso, minä annan sinulle saatanan sydänkoukasta niitä, jotka sanovat olevansa juutalaisia, jotka ole, vaan valehtelevat, katso, minä olen saattava heidät siihen, että he tulevat ja kumartuvat sinun jalkoisi eteen ja ymmärtävät, että minä sinua rakastan. Tarkoittaa, minä tuotelen Israelin, on päivä, kun Israel pelastuu, ja he huomaavat, että, te olette oikeassa, juutalainen Messias, te olette palvoneet Jeesusta, nyt me tiedämme, että hän on se todellinen Messias, jota olemme odottaneet, se hetki, päivä, kun hän avaa heidän silmänsä, ja he näkevät Jeesuksen, hänet, jonka he ristinnaulitsivat, ja he itkevät katkerasti tuona päivänä, he itkevät. Tosi voimallista, eilen siunatut ihmiset. Te näette sydämen paatumuksen vaarat. Jumala varoittaa teitä, seurakunta. Älä koskaan paaduta sydäntäsi. Te näette Jumalan kirkkauden, Jumalan pilven. Te näette rammat kävelevän. Te näette, että joku kävelee Jahven varjon kanssa, avaten sokeat silmät, kuurot korvat, nostaa rammat. Te näette, joku käskee taivasta avautumaan. Ja vieläkin yritätte paaduttaa sydämenne. Se sanoo, että se on liian kuolettavaa, että Jumalan lunastussuunnitelma ihmiskunnalle tulee aina jatkumaan, huolimatta siitä, onko se jäännösseurakunta, joka vastaan ottaa hänet, vai miten paljon ihmiset ovat paaduttaneet sydämensä. Hän silloin ottaa muut ihmiset, jos paadutat sydämesi, ja sinä silloin grillaannut tulessa helvetissä. Kun tulen takaisin, niin jatkan tästä ja sitten tuon teille roomalaiskirja luku 11. Kiitos. Olemme nähneet erittäin selvästi, että oli sydänten paatumus Israelin puolelta. Joten se sai aikaan sen, että evankeliumi meni ulos pakanoille, ja siksi te pakanat, teillä on, te olette vasta ottaneet armon, ja evankeliumi levisi pakanoille, se nosti suuret kysymykset, entäpä Jumalan oma valinta Israel, valittu kansa Israel, ja se, että pakanat sisällytettiin Jumalan agendaan, ja sitten Israelin kapina, ja se, että he eivät uskoneet. Sitten kysymys kuuluu, mikä on Israelin usko, eli se, miten Herra esitteli tämän eilen. Kiitos juhlassa täällä. Se oli tosi suurta eilen, tosi suurta täällä eilen. Roomalaiskirja 11. Jos aloitatte jakeesta 1, hän sanoo seuraavaa. Hän sanoo, minä sanon siis, kysyn siis, ei kaiketi Jumala ole hylännyt kansansa? Koska evankeliumin jälkeen, kun se levisi ulos pakanoille, suuria kysymyksiä nyt tuli. Hylkäsikö Jumala kansansa? Tarkoittako se, että se on ohi? Siksi monia kertoja on ollut myöskin väärinkäsityksiä seurakunnan toimesta, pakanaseurakunnan virheitä. He ovat luulleet, että he ovat ainoita, joilla on se ikuisen Jumalan kansalaisuus, valtakunnan kansalaisuus, kun katsovat Israelin luopumusta ja poissaoloa juuri nyt.
juuri nyt Israelin luopumuksessa, joten kun katsot tuota luopumusta, Israelin luopumusta juuri nyt, on virheitä, joita kristityt ovat tehneet, pakana seurakunta, koska he luulivat, että Jumala olisi unohtanut Israelin, ja nyt ehkä seurakunta kuvastaa jotain uutta Israelia. Tämä on tosi kaukana totuudesta. Herra vieläkin rakastaa Israelia. Nämä ovat niitä kysymyksiä, jotka tulivat tästä nyt, kun pakanoilla on. He ovat vastaanottaneet armon, ja heille on luvattu ikuinen Jumalan valtakunta. Entäpä Israel, mikä on Israelin usko? Entäpä Jumalan valinta, kun hän valitsi heidät omaisuuskansakseen? Nyt kun pakanat on sisällytetty Jumalan perintöön, niin entäpä sitten Israelin kapina ja epäusko? Mutta tänään te tulette näkemään, kuten näitte eilen, että Israel on Jumalan lunastussuunnitelman keskiössä ihmiskunnalle. Kun Jumala päätti lunastaa ihmisen, niin se on Israel, jonka hän valitsi. Etsi Jeesus sanoi, ei, minut lähetettiin ainoastaan Israelin kadonneille lampaille etsimään Israelin kadonneita lampaita, ei ketään toisia. Ja me puhumme heistä, jotka ovat etnisesti Abrahamista, Iisakista, Jaakobista ja 12 Jaakobin pojasta, Israelista, jotka ovat verensä kautta Abrahamin sukua. Jeesus itse sanoi, että hän tuli lunastamaan ainoastaan heidät. Ja nyt sitä hylkäyksestä, että Kristus hylättiin, niin Herra avaa nyt oven pakanoille. Voimmeko lukea uudestaan? Roomalaiskirja 11. Hän sanoo, hylkäsikö Jumala ihmisensä, kansansa? Hän sanoi, pois se. Tarkoittain, ei toki, ei ikinä. Tarkoittain, ei ikinä Jumala voi hylätä kansansa. Hän sanoo, minä olen israelilainen. Nyt Paavali kirjoittaa, olen israelilainen Abrahamin siementä, Benjaminin sukukuntaa. Ja 2, roomalaiskirja 11 ja 2, ei Jumala ole hylännyt kansansa, jonka hän on edeltä tuntenut. Tarkoittaa, hän tunsi heidät jopa ennen luomakuntaa. Tarkoittaa, ennen kuin hän loi ajan, hän loi luomakunnan. Hän jo valitsi. Hän valitsi Israelin. Tästä syystä hän sanoi, ei hän voi tehdä niin. Ei hän voi hylätä hänen kansansa. Ja sitten seuraavassa osassa tätä sanaa, paikkaa, hän puhuu hänestä, joka puhuu kanssanne nyt. Hän puhuu tästä profeetasta, joka puhuu kanssanne nyt. Ja kesä 7 hän sanoo, miten siis on, mitä Israel tavoittelee, sitä se ei ole saavuttanut. Tarkoittain, kun he etsivät vanhurskautta. Kun he etsivät vanhurskautta, he eivät saavuttaneet sitä Kristuksen ulkopuolelta. Hän sanoi, että ne valitut, mutta valitut ovat sen saavuttaneet. Muut ovat paatuneet, niin kuin on kirjoitettu. Jumala on antanut heille uneliaisuuden, turtuneen hengen. Silmät, etteivät hän näkisi. Ja korvat, etteivät he kuulisi tähän päivään asti. Se on totta. Tänä päivänä, kun puhumme, niin yksi meidän pääagendaamme on se keskustelu, mikä Herralla on meidän kanssamme jatkuvasti, jota en jaa pakanaseurakunnan kanssa. Se on keskustelu Israelista. Jatkuvasti Jumala puhuu meille Israelista, missiostani Israeliin. En jaa sitä pakanaseurakunnan kanssa. Se on totta tästä kohtaa. Israel on luopumuksessa juuri nyt. He ovat syvällä luopumuksessa, mutta Herra sanoo tässä, että kun heidän sydämensä paatuivat, niin nyt sitten Herra itse tuli ja antoi heille uneliaisuuden hengen, turtuneen hengen. Se on aivan kuin olla humalassa.
ollaan niin kuin jossain toisaalla. Tarkoittaa, että rammat kävelevät. Näette, kuinka Jumalan pilvi tulee kirkkaus. Mutta olet aivan kuin se ei heilauttaisi sinua ollenkaan. Et välitä siitä ollenkaan. Se ei kosketa sinua. Sitten hän sanoi, että Herra tuli ja paadutte heidän sydämensä enemmän. Se on kuolettava asia, että teidän sydämenne paatuu. Ja David sanoo, tulkoon heidän pöytänsä heille paulaksi. Tulkoon heidän pitopöytänsä heille ansaksi, ja ansaksi ja lankeemukseksi ja kostoksi. Soetkoon heidän silmänsä, hämärtyköön heidän silmänsä niin, etteivät he näe, ja paina yhälti heidän selkänsä kumaraan. Hän jatkaa kuvaillen sitä välinpitämättömyyden kuolettavuutta, kun sydän paatuu. Ja kesä 11 hän sanoo seuraavaa. Minä siis sanon, eivät kaiketi he ole sitä varten kompastuneet, että lankeaisivat. Toisin sanoen, hän tuo tässä kaksi hyvin tärkeää aspektia kristillisessä vaelluksessa liittyen Herraan, että se kompastuminen, muistatte, ne kivet, kun Simeon vastaanotti Jeesus lapsen siellä temppelissä, kun ne vanhemmat toivat Jeesus lapsen sinne temppeliin tehdäkseen hänelle, mitä laki vaatii. Sitten Simeon katsoi lasta ja hän puhui nämä sanat. Hän sanoi, että tämä lapsi saa Israelin kompastumaan. Tähän hän viittaa, mutta nyt hän sanoo, että se on kompastuminen ja lankeaminen, joten nyt te näette erittäin hyvin selvästi tässä, että hän sanoo, että te voitte kompastua, mutta ette langeta, mutta voitte myöskin kompastua ja langeta. Tiedättehän, se on hengellisesti. Tässä on kaksi eri seuraamusta näillä. Jos joku kompastuu ja ei lankea, he voivat siis jatkaa vieläkin matkaa silloin, mutta jos kompastut ja lankeat, se tarkoittaa, että joudut tulijärveen. Tämä on tosi vakavaa, äärimmäisen vakavaa, se kysymys, mikä nostettiin Israelin tilasta. Hän sanoi jakeessa 11, kysyn siis, eivät kaiket he ole sitä varten kompastuneet, että lankeaisivat. Kun kompastut ja lankeat, se tarkoittaa, että sinua menet tulijärveen, sinua ei voi enää ennallistaa. Sitten hän sanoi, pois se, päinvastoin ei ollenkaan. Vaan heidän lankeemuksensa kautta tuli pelastus pakanoille, että he itse syttyisivät kiivauteen, että israelit tulevat kateellisiksi. Eli pakana seurakunnan pelastus on yhdistetty Israeliin. Ja teidän täytyy kunnioittaa Israelia suuresti, koska hän sanoo, että se fakta, että he menivät suureen epäuskoon, kapinaan, on se, joka antoi teille pakana seurakunnalle mahdollisuuden vastaanottaa pelastuksen ja armon. Tämä on vakavaa. Se tosiasia, että he menivät syntiin, niin pelastus on tullut pakanoille, että Israel kadehtisi heitä, pakanoita. Ja 12 hän sanoo, mutta jos heidän lankeemuksensa on maailmalle rikkaudeksi ja heidän vajautensa, tappionsa pakanoille rikkaudeksi, kuinka paljon enemmän heidän täysimääräinen voittonsa, täyteytensä. Hän sanoo, se fakta, että juuri nyt he ovat hylänneet Kristuksen, on se, joka on tuonut valtavan herätyksen. Nämä rikkaudet ei ole mitään fyysisiä rikkauksia. Ei tämä ole mikään menestysteologia, jota hän saarnaa tässä. Hän puhuu hengellisestä rikkaudesta, armosta, joka tuli, ja lupauksista, perinnöstä Jumalan valtakunnassa,
lupaus armosta, armon hyödyistä, jotka on tuotu pakana seurakunnalle, tämä on se, mitä hän puhuu tässä, kun hän puhuu rikkauksista. Ja hän sanoo, että tässä hetkessä se tosiasia, että Israel on luopumuksessa, on langennut pois suureen luopumukseen, on se, mikä on tuonut valtavan armon pakanoille. Ja ne hyödyt ja lupaukset ikuisesta elämästä, kuinka paljon enemmän sitten, kun vihdoinkin Israel hyväksyy Messiaan, kuinka paljon suurempi se tulee olemaan, kun he tulevat Jumalan perheeseen. Ja 13 hän sanoo, teille pakanoille minä sanon, koska olen pakanain apostoli. Tämä on nyt Paavali, joka puhuu. Pidän minä virkaani kunniassa, sytyttääkseni, jos mahdollista, kiivauteen, kateuteen niitä, jotka ovat minun heimolaisiani, ja pelastaakseni edes muutamia heistä. Joten Paavali sanoo tässä, että hän pitää palvelustyötään kunniassa avoimesti, jotta se voi saada israeliset kadehtimaan ja sanovat, oh, mitä me olemme hävinneet tässä. Ja toiset ovat saaneet sen, mutta te näette saman asian tapahtuvan hänen kanssaan, joka puhuu kanssanne Herran Jahven profeetat heidän palvelustyönsä nyt, kun Herra lähetti heidät teille pakanoille heidän palvelutyönsä. He ovat tuoneet Israelin Jumalan pilven pakana maailmalla. He ovat avanneet taivaan, kuten Karmelin vuorella he tekivät. Tämän pakana maailmassa he ovat nostaneet rampoja, avanneet sokeiden silmiä, kuurojen korvia. He saarnaavat vanhurskautta ja pyhyyttä. He ovat tehneet näitä asioita, parantaneet kaivoja, aivan kuten Israelissa. Ja sen tarkoitus on nyt sytyttää suuremman kateuden kuin Paavali teki. Mutta Israel, he voivat nähdä, että heidän profeettansa operoivat ulkona tuolla. Miksi meidän profeettamme operoivat Keniassa pakana maailmassa? Siksi näette, että monia kertoja nyt israelaiset ovat kuulolla. Siksi näette, että meillä on tuhansia synagogia, jotka seuraavat tätä sanomaa. Jotkut Australiassa, USAssa, jotkut itse Israelissa, jotka seuraavat tarkkaan Herran Jahven megaprofeettojen palvelutyötä, jotta se voisi sytyttää heissä kateuden, että jotenkin he voivat nyt, heidät voidaan vetää. Lopulta heidät vedetään hyväksymään Kristus, sen ministerin palvelutyön tähden, joka puhuu kanssanne ylöstempauksen jälkeen, seurakunnan ylöstempauksen jälkeen. Mutta Herra nostaa hyvin tärkeitä asioita tässä, sydämen paatumus, että kun paadutat sydämesi, niin Jumala aina jatkaa viemään hänen lunastussuunnitelmaansa, missionsa. Ihmiskunnalle se ei koskaan loppu, vaikka paaduttaisit sydämesi. Ja tämän pitäisi saada aikaan seurakunnan panikoimaan ja pelkäämään. Ja hän jatkaa siunatut ihmiset. Herra jatkaa puhuen hyvin, hyvin selvästi. Hän jatkaa sanoen seuraavaa. Ja jakeesta 14 hän sanoo, sinä toi sytyttääkseni, jos mahdollista, kiivauteen, kateuteen niitä, jotka ovat minun heimolaisiani, pelastaakseni edes muutamia heistä, ja 15, sillä jos heidän hylkäämisensä on maailmalle sovitukseksi, mitä heidän armoihin ottamisensa on muuta kuin elämä kuolleista, tämä on tosi voimallista. Nyt hän viittaa ylösnousemuksen päivään. Hän sanoo kaksi asiaa tässä, mitä hän sanoo tässä. Numero yksi hän sanoo, jos se, että Israel on hylännyt evankeliumin, se on tuonut valtavan sovituksen pakana maailmalle, niin hän sanoo, entäpä kun he hyväksyvät evankeliumin? Ja sano nyt tämän paremmin. Hän sanoo, että jos se fakta, että Jumala on juuri nyt hylännyt heidät
sen tähden, että he ovat epäuskossa, kapinassa Jeesusta vastaan, ja hän on laittanut heidät syrjään, Israelin agendan syrjään, ja hän keskittyy pakana kansojen agendaan, jos se fakta, että Jumala on hylännyt heidät, koska he hylkäsivät Jeesuksen tässä hetkessä, ja nyt Jumala on keskittynyt hänen kahteen megaprofeettaansa siinä lunastuksessa, pelastuksessa ja pakana kansojen pääsyssä sisällä. Entäpä sitten, kun Jumala hyväksyy heidät, eikö se tulekin olemaan elämä kuolemasta, ylösnousemus kuolemasta? Hän viittaa tässä ylösnousemuksen päivään. Hän sanoo, että se päivä on tulossa, kun nyt vihdoinkin Israel tulee hyväksymään Herran. Ja se päivä, se tulee olemaan ylösnousemuksen päivä. Tosi vakavaa tässä. Hallelujaa. Ja 16 hän sanoo, mutta jos uutisleipä, ensimmäinen leipä pyhitetään, on pyhä, niin on myös koko taikina leipomus pyhä. Ja jos juuri on pyhä, niin ovat myös oksat. Herra sanoo hyvin selvästi tässä, että Jumalalla on erityinen suunnitelma Israelin lunastamiseksi, ja se on sen suunnitelman kautta, että mihin pakanat tuotiin, Jumalan lunastussuunnitelmaan oksastettiin. Hän sanoo, että se taikina, jolla tehdään nyt leipää. Hän sanoo juutalaisten kodeissa, kun he leipovat leipää, niin he tekevät taikina. Sitten on se ensimmäinen leipä, jonka he leikkaavat. He valmistavat ensimmäisen leivän. Se on se ensimmäinen hedelmä, joka annettiin Herralle. Hän sanoo, että jos tämä ensimmäinen leipä on pyhä, niin silloin koko taikina on pyhä ja hyväksyttävä. Ja hän sanoo, mutta jos se juuri on pyhä, niin ovat myös oksat pyhäjä. Me tiedämme, että juuri on Abraham. Tämä on se perusta, liitto Abrahamin kanssa, Israelin juuri. Melkisedek ilmestyy leivän ja viinin kanssa, leivän ja viinin kanssa, ne ennakkomerkit uudesta liitosta. Hän ilmestyy Abramille ja hän siunaa Abramin. Joten se liitto, jos katsotte ensimmäinen Mooses 12, jakeet 1-3, se liitto Abrahamin kanssa. Jumala piti häntä pyhänä ja vanhurskaana uskon kautta. Hän uskoi Jumalaan, ensimmäinen Mooses 15, ja 6. Hän sanoo, että tämä on se juuri, joka kannattelee oksia Israelia. Nyt jos tämä juuri on pyhä, niin sitten myöskin oksat ovat pyhiä. Tämä on se, mitä hän sanoo. Että jos se ensimmäinen hedelmä on pyhä, me tiedämme, ensi hedelmä on Israel. Se on Abraham, Isaac, Jaakob, Joosef ja hänen veljensä, ja Israelin profeetat, ja Israelin kuninkaat. Toista, Israelin ensi hedelmät ovat Abraham, Isaac, Jaakob, ja sitten Joosef ja hänen veljensä, Jaakobin pojat, niin sitten Israelin profeetat ja Israelin kuninkaat, nämä ovat ne ensihedelmät. Hän sanoi, että nyt hän pitää Israelia perustuen niihin patriarkkoihin. Katsokaa, kuinka hän kävelee Israelin profeettojen kanssa. He puhuvat Jumalalle, ja Jumala kuuntelee heitä Bometissa ja tuo sateen. Julistin, että kun menen Bomettiin, niin läsnäoloni avaa taivaan. Naivoshassa läsnäoloni avasi taivaan Bometissa. Heidät vastaanotettiin kuvernöörin toimesta, ja he sanovat, että sade on tulossa. Ja sanon, että näin pilvet. Heillä on suora yhteys Jumalaan, heidän pyhyytensä, vanhurskautensa,
He seisovat Jumalan kanssa, he kävelevät Jumalan kanssa, se miten he puhuvat Jumalan kanssa ja palvelevat Jumalaa. Hän sanoi, jos tämä on pyhä ja tämä on Israelin ensi hedelmä, niin myöskin muutkin okset ovat pyhiä. Nyt hän tulee lunastamaan heidät perustuen siihen, miten hän oli heidän patriarkkojensa kanssa tekemisessä. Joten ette voi, eli te olette oksastetut, te olette oksastetut Israelin juuriin, siksi te juotte sitä juurinestettä. Se viini ja leipä, jonka Melkisedek toi, on se juurineste. He voivat myöskin, seurakunta voi myöskin nauttia Abrahamin lupauksista, jotka olivat Israelia varten. Siksi teidän täytyy kunnioittaa Israelia ja arvostaa juutalaisia ihmisiä ja arvostaa Israelin profeettoja. Jos käännytte Israelin profeettoja vastaan, ette voi ikinä päästä taivaaseen. Itse asiassa ette voi hylätä Israelia millään tavalla, ettekä päästä eroon Israelista, koska kun Jumala tuli lunastamaan ihmiset, hän tuli juutalaisena messiaana. Ette voi päästä eroon Israelista ja päästä taivaaseen. Se ei ole edes mahdollista päästä eroon Israelista. Me tiedämme erittäin hyvin, että fariseukset yrittivät, Faarao yritti päästä eroon israelaisista, ja hän epäonnistui. Me tiedämme, että kala yritti syödä Joona, mutta se epäonnistui. Nebukadnessar yritti polttaa heidät tulella. Hän epäonnistui. Hän yritti työntää heidät leijonien luolaan. Hän epäonnistui. Me tiedämme, että Ester ette voi päästä eroon Israelista. Punainen meri. He pääsivät senkin läpi. Babyloniassa, siellä vankeudessa. He pääsivät senkin läpi, joten ette voi päästä eroon Israelista. Jos haluatte päästä eroon Israelista, teidän täytyy silloin päästä eroon itse Jumalasta, koska Herra tuli juutalaisena messiaana. Tämä on vakavaa. Todella vakavaa. Juuri nyt. Joten, tosi tosi voimallista siunatut ihmiset tässä hetkessä. Herra puhuu hyvin selvästi nyt. Herra sanoo, että teidän pelastuksena pakanana on etnisten israelisten juurilla. Siksi teidän täytyy kunnioittaa sitä. Ja näemme ilmestyskirjasta, kuinka juutalaiset synagogassa juudaismi oli levinnyt ympäri Aasiaa ja vainosivat seurakuntaa. Joten se vaara, että paadutut sydämesi, hän jatkaa sanoin 17 jakeessa, mutta jos muutamista oksista on taitellut pois, ja sinä, joka olet metsäöljypuu, villistä olivipuusta, olet oksastettu oikeiden oksien joukkoon, ja olet päässyt niiden kanssa osalliseksi öljypuun mehevästä juuresta, juurinesteestä, älä ylpeile oksien rinnalla. Mutta jos ylpeilet, hän sanoo, niin et sinä kuitenkaan kannata juurta, vaan juuri kannattaa sinua. Se on se etninen israelisen juuri. Et voi edes katsoa Israelia ja sanoa, oh, kuinka köyhiä, kuinka hirveitä. Voi he menevät helvettiin. Ei laisinkaan. Jumalalla on suunnitelma. Tämä on se, mitä näette, mikä Jumala tuo. Hän sanoo, että hän tekee saatanan synagogasta heidät, jotka ovat Jumalan vihollisia, Kristuksen vihollisia, jotka vainoivat seurakuntaa Kristusta. Laitan heidät tulemaan ja kumartamaan pakana seurakunnan eteen. Sanoin, nyt ymmärrämme, että olette palvoneet oikeaa Jumalaa, juutalaista Messiasta. Ja silloin he ymmärtävät, että Jeesus on todella se juutalainen Messias, jota olemme odottaneet. Ja itkevät sitten. Ja valittavat, aivan kuin joku valittaa ainokaista poikaansa. Tremendous.
valtavaa. Teidän täytyy ymmärtää tämä. Kun se seurakunnan johto tuli eilen, ja oli suuri kiitosjuhla sen Herran vierailun tähden, jonka näette, Jahven vierailun tähden, jonka näette, joka tuli Bomettiin. Bometin kuvernööri oli täällä. Se oli tosi voimallista. Joten eilen oli tosi tärkeää, että autan seurakunnan johtoa, jotta heillä on täysi ymmärrys. Tämä on se, joka tekee teidät täydeksi. Sitten kysymys kuuluu, milloin nämä oksat leikattiin pois? Koska hän sanoi, Herra sanoi, että Jumalan öljypuusta, niin ne oksat leikattiin pois, jotka eivät tuottaneet hedelmää, jotka olivat epäuskon oksia, ne Israelin oksat, koska heidät leikattiin pois, jotta teidät, pakanat, voitaisiin oksastaa. Jumala meni tosi pitkälle erämaahan leikkaamaan teidät villiöljypuusta ja tuomaan teidät vastoin siitä, mitä hän oli alun perin suunnitellut. Ja hän nyt istutti teidät, oksasti teidät siis mukaan. Kysymys kuuluu, milloin Herra leikkasi pois ne oksat, jotka oli Israel? Nämä ovat hyvin tärkeitä kysymyksiä. Sinun täytyy pastorina yrittää ymmärtää tämän, että Israelin asema tässä armon pelastuksessa, mitä pitelet. Herra sanoi, että se pelastus, Israelin pelastus, on tärkeää. Toisin sanoen hän sanoi, että se pakanoiden kohtalo on sidottu Israelin pelastukseen. Tämä puu, josta hän puhuu. Hän sanoi, että pakanoiden pelastus on sen tähden, että Israel hylkäsi evankeliumin. Toisin sanoen, Jumala sanoi, että evankeliumin rooli, ja hän puhuu siitä vanhurskaudesta. Tosi vakavaa. Joten minä aikana ne oksat, jotka on Israel, katkaistiin, ja sitten öljypuusta, ja sitten pakana villi oksat, villi öljypuun oksat oksastettiin. Teidän täytyy ymmärtää Israelin rooli elämästäni kristittyinä. Roomalaiskirja 9, jos käännätte sinne, katsokaa mitä hän sanoo siellä. Jakeet 2-9, hän sanoo seuraavaa, että minulla on suuri murhe ja ainainen kipu sydämessäni. Sillä minä soisin itse olevani kirottu pois Kristuksesta, veljeni hyväksi, jotka ovat minun sukulaiseni lihan puolesta, Israel, ja ovat israelilaisia. Heidän on lapseus ja kirkkaus ja liitot ja lain antaminen ja Jumalan palvelus ja lupaukset. Heidän ovat isät, kantaisät, ja heistä on Kristus lihan puolesta, Jumala itse, hän, joka on yli kaiken Jumala, ylistetty iankaikkisesti, aamen. Katsokaa tätä. Hän sanoi, kaikki annettiin Israelille yksin, eikä mitään annettu pakanoille, kun Jumala päätti tulla pelastamaan ihmiskunnan langenneen ihmisen. Hän suunnitteli sitä ainoastaan Israelia varten. Hän tuli lunastamaan ainoastaan Israelin. Hän sanoi, ainoastaan kun he lankesivat, ainoastaan siihen saakka, kun he lankesivat suureen epäuskoon, sitten Herra nyt leikkasi ne oksat, ja sitten hän oksasti pakana oksat, se villiöljypuun oksat. Mutta hän sanoi, että se ei tarkoita sitä, että se alkuperäinen öljypuu, sitä ei istutettaisi sisälle. Siksi näette ilmestyskirja 3:9, kun hän valmistelee, kun hän keskustelee seurakunnan ylöstempauksesta. Hän sanoi kuitenkin, muistakaa, että jopa Israel pelastetaan. He tulevat Herran huoneeseen
ja he tulevat itkemään, tekemään parannusta ja vastaanottamaan Kristuksen. Heidän herätyksensä on tulossa. Ja roomalaiskirja 11, kun jatkamme, hyvin tärkeitä lopun ajan sananpaikkoja, apokalyptisia sananpaikkoja, hän sanoo. Roomalaiskirja 11, jakeet 19-21. Sinä kaiketi sanonet, ne oksat taitettiin pois, että minut oksastettaisiin. Oikein, epäuskonsa tähden ne taitettiin pois, mutta nyt sinä pysyt uskosi kautta. Älä ole ylpeä, vaan pelkää. Sillä jos Jumala ei ole säästänyt luonnollisia oksia, ei hän ole säästävä sinuakaan. Hän nostaa tässä vakavan varoituksen. Hän sanoi, ei pakana seurakunta voi olla ylpeä. Ja sanoi, me olemme niin hyviä. Siksi Jumala leikkasi pois Israelin, jotta hän voi tuoda meidät, koska me olemme niin suuri aare hänelle. Ette voi sanoa noin. Hän sanoo, että jos Jumala voi leikata pois ne, sen etnisen Israelin, joka on se oliivipuu, niin kuinka paljon enemmän teidän tulisi pelätä. Ja Jumala meni niin kauas sinne erämaahan, että hän leikkasi sieltä ne villi öljypuun oksat ja oksasti ne siihen öljypuuhun. Ja hän etsi teitä villiöljypuun oksia. Se on Jumala, joka leikkasi teidät islamista, hinduismista, epäjumalista, siitä, että palvoitte vuoria, puita, epäjumalia. Se on Jumala, joka teki sen, hän teki sen työn. Te ette voi tehdä sitä itse, vaan Jumala tuli ja leikkasi teidät, ja hän oksasti teidät siihen öljypuuhun. Kuinka paljon enemmän teidän pitäisi olla ylpeilemättä. Teidän pitäisi pelätä vapista ja ymmärtää Jumalan hyvyys, kuinka hyvä Jumala on ja Jumalan vakavuus. Hän on hyvin tiukka, ankara, jos lankeat. Voit kuvitella, jos hän voi leikata Israelin pois, kuinka paljon enemmän hän voi leikata pois pakana seurakunnan, jos he lankeavat. Siksi hebrealaiskirja 6, jakeet 4-6, toinen Pietarin kirje 2 ja 19.21, hebrealaiskirja 10.26 eteenpäin, niin näette sieltä. Hän sanoi, että olkaa varovaisia, Jumala voi myöskin leikata teidät pois. Siksi tämä, että pelleillään armon kanssa. Tämä, että pelleillään armon kanssa, mitä näette, että tämän päivän seurakunta tekee, on se on kuolettavaa. Tämä on se, mitä hän sanoo tässä. Pelleilleen armon kanssa. Aivan kuin se olisi teidän oikeutena. Se ei ollut. Te ette olleet lunastussuunnitelmassa. Hän sanoi jakeessa 22. Katso siis Jumalan hyvyyttä ja ankaruutta, kuinka Jumala on sekä lempeä että ankara. Jumalan ankaruutta langeneita kohtaan, mutta hänen hyvyyttänsä sinua kohtaan, jos hänen hyvyydessään pysyt, muutoin sinutkin hakataan pois. Tämä on valtava varoitus luopumuksesta, jonka näette tämän päivän seurakunnassa. Hän sanoi, heidät leikataan pois, heidät menevät tuli järveen, elleivät he pelkää Jumalaa, palaa vanhurskauteen, parannuksen tekoon, pyhyyteen. Ette voi olla pastori tai kristitty, ellette tiedä tätä myöskin. Tämä on hyvin keskeistä teidän pelastuksessanne, Israelin asema, teidän pelastuksessanne seurakuntana. Meille se on hyvin erilaista, koska joka yö Herralla on keskustelu meidän kanssamme liittyen Israelin missioon sen jälkeen, kun seurakunta otetaan. Tiedämme erittäin hyvin missiomme Israeliin. Muistakaa, kun Herra tämän mission alussa, hän kirjoitti minulle Jesaja 43, jakeet 11 ja jae 1. Mutta nyt näin sanoo Herra, joka loi sinut Jaakob, joka valmisti sinut Israel. Älä pelkää, sillä minä olen lunastanut sinut. Minä olen sinut nimeltä kutsunut, sinä olet minun. Ja jakeessa 11 hän esittelee itsensä. Minä olen Herra, eikä ole muuta pelastajaa kuin minä. Hän esitteli itsensä siinä sananpaikassa, että minä olen Herra. Ja joka yö on keskustelu Israelista. Israel on hyvin keskeinen tässä missiossa. Nyt te ymmärrätte, että teidän täytyy tiedostaa,
Israelin keskeisyys teidän pelastuksessanne jopa pakana seurakuntana? Halu, tykkäsitte sitä tai ette? Jos ette, niin ette ole täydellinen. Ette voi edes toivoa heitä pois. Jumala tuli juutalaisena messiaana. Tästä syystä he, jotka ovat jossain antisemitismissa, niin voi teitä, ette pääse sisälle. Ette voi ikinä päästä sisälle. Hän sanoi, että siinä leikkauksen hetkessä he hylkäsivät evankeliumin. Te näette jakeen 11, mitä hän sanoo. Me näemme Daniel 9, kun 69 viikon kohdalla Jeesus menee ristille ja kello pysäytetään, koska he hylkäsivät evankeliumin, evankeliumi menee pakanoille ennen kuin tulee se 70. Danielin viikko. Silloin siis Herra leikkasi heidät pois. Ja vihdoinkin Jeesus hylkäsi heidät ja meni sinne okkultisti pakana kaupunkeihin, Tyyron ja Sidonin. Tämä on se kohta, kun heidät leikattiin pois. Ja jos käännät kanssani, apostolien tekoon 3, apostolit 3, katsokaa mitä hän sanoo tässä, apostolien teot 3, ja 26, hän sanoo seuraavaa, hän sanoo, apostolien teot 3 ja 26, teille ensiksi Jumala on herättänyt poikansa ja lähettänyt hänet siunaamaan teitä, kun käännytte itse kukin pois pahuudestanne. Katsokaa tätä. Apostolit 2. Apostolien teot 2. Ja 29. Hän sanoo, te miehet, veljet, on lupa teille rohkeasti sanoa, mitä kanta isämme Daavidiin tulee, että hän on sekä kuollut että haudattu. Onhan hänen hautansa meidän keskellämme vielä tänäkin päivänä. Koska hän nyt oli profeetta ja tiesi, että Jumala oli valalla vannoin hänen luvannut asettavansa hänet, hänen kupeitteensa hedelmän hänen valtaistuimelleen. Niin hän edeltä nähden puhui Kristuksen ylösnousemuksesta, sanoen, ettei Kristus ollut jäävä hylätyksi tuonelaan, eikä hänen ruumiinsa näkevä katoavaisuutta. Tämän Jeesuksen on Jumala herättänyt, minkä todistajia me kaikki olemme. Koska hän siis on Jumalan oikean käden voimalla korotettu ja on isältä saanut Pyhän Hengen lupauksen, on hän vuodattanut sen, minkä te nyt näette ja kuulette. Sillä ei Daavid ole astunut ylös taivaisiin, vaan hän sanoi itse, Herra sanoi minun herralleni, istu minun oikealle puolelleni, kunnes minä panen sinun vihollisesi sinun jalkojesi astin laudaksi. Varmasti tietäköön siis koko Israelin huone, että Jumala on hänet Herraksi ja Kristukseksi tehnyt tämän Jeesuksen, jonka te ristiin naulitsitte. Kun he tämän kuulivat, saivat he piston sydämeensä ja sanoivat Pietarille ja muille apostoleille, miehet, veljet, mitä meidän pitää tekemään? Niin Pietari sanoi heille, tehkää parannus ja ottakaa kukin teistä kasteen Jeesuksen Kristukseen nimeen syntienne anteeksi antamiseksi, niin te saatte Pyhän Hengen lahjan. Sillä teille ja teidän lapsillenne tämä lupaus on annettu ja kaikille, jotka kaukana ovat, ketkä ikinä Herra meidän Jumalamme kutsuu. Ja monilla muillakin sanoilla hän vakaasti todisti. Ja hän kehoitti heitä sanoen, antakaa pelastaa itsenne tästä nurjasta sukupolvesta, jotka nyt ottivat hänen sanansa vastaan, ne kastettiin, ja niin heitä lisääntyi siinä päivänä noin 3000 sielua.
Tämä on se juutalainen seurakunta, hebrealaisseurakunta. Ensimmäinen seurakunta oli Israel, joten ette voi kirjoittaa heitä pois. Jopa heidän apostolinsa, opetuslapsensa olivat juutalaisia. Mutta nyt, kun pääsette apostolien tekoon lukuun 13, katsokaa, mitä tapahtuu. Apostolit 13, jakeet 44-45, katsokaa, mitä tapahtuu siellä nyt. Hän sanoo seuraavaa, ja 44 eteenpäin, hän sanoo, seuraavana sapattina kokoontui lähes koko kaupunki kuulemaan Jumalan sanaa. Opetuslapset menivät sinne, mutta nähdessään koko kaupunki kerääntyi kuulemaan Jumalan sanaa, mutta nähdessään, kun juutalaiset näkivät kansan joukot, juutalaiset tulivat kiihkoa täyteen, kateutta täyteen, ja väittelivät Paavalin puheita vastaan ja herjasivat. Ja 46, apostolit 13 ja 46, silloin Paavali ja Barnabas puhuivat rohkeasti ja sanoivat, teille oli Jumalan sana ensiksi puhuttava, teille juutalaisille ensin, mutta koska te työnnätte sen luotanne, ettekä katso itseänne mahdollisiksi iankaikkiseen elämään, niin katso, me käännymme pakanain puoleen, sillä näin on Herra meitä käskenyt. Minä olen pannut sinut pakanain valkeudeksi, että sinä olisit pelastukseksi maan ääriin asti. Sen kuullessaan pakanat iloitsivat ja ylistivät Herran sanaa. Ja uskoivat kaikki, jotka olivat säädetyt iankaikkiseen elämään. Ja 49 hän sanoo, ja Herran sanaa levitettiin kaikkeen siihen maakuntaan. Mutta juutalaiset yllyttivät Jumalaa pelkääväisiä, ylhäisiä naisia ja kaupungin ensimmäisiä miehiä, ja nostivat vainon Paavalia ja Barnabasta vastaan, ja ne ajoivat heidät pois alueeltansa. Katsokaa nyt, tämä on se, kun hän leikkasi heidät pois. Hän leikkasi Israelin pois. Se Jumalan öljypuu, kun he hylkäsivät Messiaan. Mutta tässä tulee selvästi esille, Herra tuo tässä selvästi esille, että se evankeliumi ensin juutalaisille, hänen täytyy tulla ja antaa ensin heille evankeliumi, mutta kun te ette halua iankaikkista elämää, niin me menemme sitten pakanoiden tyköön. Juutalaisille ensin se evankeliumi tuli ja sitten pakanoille. Tämä on vakavaa siunatut ihmiset. Joten, mitä te näette tässä, on se, että pakanat hyväksyivät sen evankeliumin. Herra käytti sitä välineenä saamaan israeliset kateelliseksi. Esimerkiksi nyt Jumalan pilvi, joka oli Sionin vuoralla, joka tuli temppeliin. Nyt se tulee Keniaan, Kisumuun. Karmelin vuoren vierailu tulee Bomettiin, Kakamekaan, Lima Peruun, Lagos Nigeriaan. Hän käyttää sitä saadakseen heidät kateelliseksi pelastuksesta, jotta he voivat tulla pelastukseen. Rammat kävelevät, leprapitali puhdistuu, sokeat silmät avautuvat. Israelin profeetat operoivat nyt pakana maailmassa tällä puolen. Tämä on vakavaa siunatut ihmiset. Se pointti, missä hän leikkasi ne. Se kohta, milloin hän leikkasi ne oksat, ne luonnolliset oksat Israelin, ja hän istutti pakanat oksasti. Ja hän sanoi, että se päivä on tulossa, kun he vastaanottavat hänet. Katsokaa Sakaria 14. Sakaria 14. Sakaria 14. Jakeet 1-9 hän sanoo. Katso, Herran päivä on tuleva. Jerusalem. Ja sinun saalisi jaetaan sinun keskelläsi. Sinä päivänä sinut ryöstetään tyhjäksi,
ja saaliisi jaetaan muuriesi sisällä. Minä kokoan kaikki pakanat sotaan Jerusalemia vastaan. Kaupunki valloitetaan, talot ryöstetään, naiset raiskataan ja puoli kaupunkia lähtee pakkosiirtolaisuuteen, mutta jäljelle jäävä kansaa ei hävitetä kaupungista. Ja Herra on lähtevä liikkeelle ja sotiva näitä pakanoita vastaan, niin kuin sotimispäivänänsä taistelun päivänä. Hänen jalkansa seisovat sinä päivänä Öljymäellä, joka on Jerusalemin edustalla itää kohti, ja Öljymäki halkeaa kahtia idästä länteen hyvin suureksi laaksoksi, toinen puoli mäkeä siirtyy pohjoiseen ja toinen puoli etelään päin. Ja te pakenette minun mäkieni väliseen laaksoon, sillä mäkien laakso on ulottuva Asaliin asti. Te pakenette niin kuin pakenitte maanjäristystä Ussian, Juudan kuninkaan päivinä. Ja katsokahan tätä. Hän sanoo, että se toinen Kristuksen tulemus, että kansakunnat tulevat kerääntymään taistelemaan Israelia vastaan juuri ennen kuin Kristus palaa toisessa Messian tulemuksessa Jerusalemiin. Ja hän sanoo, että olen nähnyt sen näyn, kun Messias tulee ja hänen jalkansa astuu öljymäkeen, niin öljymäki halkeaa kahtia ja sitten kirkkaus meni sieltä halki ja avasi sen portin, itäportin, Messian toinen tulemus siis. Tämä on vakavaa. Mutta hän sanoo, että tämä tulee olemaan se päivä, kun Israel palaa Jeesuksen luokse. Kysy itseltäsi, miksi minä iskin Turkkia ja Syyriaa niin massiivisella maanjäristyksellä ja miksi tuhosin Venäjän ja Ukrainan tällaisella sodalla. Hän mainitsee sen tässä, että kansakunnat tulevat kerääntymään pohjoisesta, tulevat taistelemaan Israelia vastaan juuri ennen Messian toista tulemusta. Mutta sitten Messias ilmestyy, ja kun hän ilmestyy, he yrittävät kääntää aseensa Messiasta kohden, ja hän murskaa heidät. Sakaria 14 ja 12. Sakaria 14 ja 12 hän sanoo, ja tämä on oleva vitsaus, jolla Herra rankaisee niitä kansoja, jotka sotivat Jerusalemia vastaan. Hän märättää siltä kansalta lihan, kun se vielä seisoo jaloillaan. Sen silmät mätänevät kuopissansa, ja sen kieli mätänee sen suussa. Hän kuvailee sitä päivää, kun Messias palaa toisessa tulemuksessa, ja Israel kääntyy ympäri ja sanoo, vau, tämä on meidän Messias, olet pelastanut meidät. Ja koko Israel pelastuu, he juoksevat juutalaisen Messian kuninkaan luokse, jonka he ristiinnaulitsivat. Tästä syystä Sakaria 12 ja 10 hän sanoo, ja minä vuodatan Daavidin suvun päälle ja Jerusalemin asukasten päälle armon ja rukouksen hengen. He katsovat minuun, jonka he ovat lävistäneet, ja he valittavat häntä niin kuin valitetaan ainokaista, murehtivat häntä katkerasti niin kuin murehditaan katkerasti esikoista. Silloin he ymmärtävät, että he tappoivat Jeesuksen. He ymmärtävät, että he tappoivat Messiaan itsensä, Israelin sen ensihedelmän. Mutta ennen tätä on se 144 000, joka tulee ilmestyskirja luvussa 7. Tämä tarkoittaa, että sen äänen palvelustyö, nämä kaksi Jahven profeettaa, jotka ovat avanneet juuri taivaan pometissa heidän palveluksensa aikana, me nostamme 144 000 ylöstempauksen jälkeen 12 Israelin heimosta,
Juuri nyt heidän, siis vihollinen on hämmentänyt nämä tilastot, mutta no, se on tarkka määrä, 12 000 joka heimosta. Ja yhdessä kahden profeetan kanssa he tekevät suuria voittoja. Ja se tulee olemaan niin dramaattista, että he ovat ilmestyskirja 7 ja 14 näette, he ovat Jumalan valtaistuimen edessä suuren joukon kanssa, joka on sadonkorjattu ahdistuksen ajasta. Tämä on se 144 000. Israelilaiset tulee olemaan uudesti syntyneitä, mutta nyt toisessa tulemuksessa koko Israel tulee pelastumaan, jonka näette roomalaiskirja 11 ja 26. Tosi voimallista siunatut ihmiset. Tosi vakavaa siunatut ihmiset. Ja koko Israel tulee pelastumaan. Se on koko Israel. Hän sanoi, että koko Israel, kaikki Israel tulee pelastumaan. Kaikki, koko, mitä hän, se sana, mitä hän käyttää siinä. Suurin osa heistä. Hän jakaa heidät kahtia. Roomalaiskirja 2, jos katsot sieltä. Hän sanoo seuraavaa. Mitä hän tarkoittaa koko Israel, kaikki Israel pelastuu? Roomalaiskirja 2. Ja 28 hän sanoo, sillä ei se ole juutalainen, joka vain ulkonaisesti on juutalainen. Eikä ympärileikkaus se, joka ulkonaisesti lihassa tapahtuu. Vaan se on juutalainen, joka sisällisesti on juutalainen. Vaan se on juutalainen, oikea juutalainen, joka sisällisesti on juutalainen sisimmässään. Ja oikea ympärileikkaus on sydämen ympärileikkaus hengessä, ei kirjaimessa. Ja hän saa kiitoksensa, ei ihmisiltä, vaan Jumalalta. Nyt hän määrittelee heidät tässä. Hän sanoo, että he, jotka eivät ole vastaanottaneet Kristusta, hän sanoo kaikista etnisistä Israelista, hän ei ole luvannut pelastaa koko Israelia, mutta jotkut israelilaiset, hän piirtää yhden ison ympyrän ja sen sisällä pienen ympyrän. Hän sanoo ainoastaan, jotka ovat ympärileikanneet sydämensä, jotka ovat vastaanottaneet Kristuksen, he ovat todellisia juutalaisia. Ja hän sanoo, että he, jotka ovat saatanan synagogassa ja väittävät olevansa juutalaisia, mutta eivät ole. Tarkoittaako se, että he eivät ole etnisiä juutalaisia? Ei, he ovat. Mutta he määrittelevät sen, heidät sen mukaan, ovatko he vastaanottaneet Kristuksen vai eivät. Vakavaa, siunatut ihmiset. Siunatut ihmiset, nyt kun lopettelen. On hyvin voimallista aikaa, kun seurakunnan johto kokoontuu. Ja te olette Kenia niin siunattu kansakunta. Ja haluamme myöskin tuoda muille kansakunnille tämän valtavan armon, joka on tullut teidän maahanne herätyksenä. Me näemme Keniassa. Kiitos juhla täällä päätoimistolla, joka ei ole konferenssi, joka organisoidaan jossain hallissa tai stadionilla. Se on täynnä seurakunnan johtoa. Vanhempia vararkkipiispoja, korkeampaa johtoa. Ja tuossa hetkessä tässä tulee tosi voimallinen juhlinta ja sen lisäksi valtava sanoma, joka on tarkoitettu nyt kypsyttämään heidät ja tuomaan heille herätyksen, jotta heidät voidaan herättää Israelin rooliin teidän kristin pelastuksessanne. Ja joskus ajateltiin, että ihan kuin Israel olisi turha heidän pelastuksessaan, Herra sanoi, ei. Israel on keskeinen, äärimmäisen keskeinen kristin pelastuksessa. Hyvin, hyvin keskeinen. Teidän kristin pelastuksessanne keskellä on Israel. He eivät ole ollenkaan merkityksettömiä, ei laisinkaan. Tärkeimpänä, se mitä Herra nosti tässä, on sydämen paatumus. Se vaara, että paadutat sydämesi, kun Herra puhuu
Jumalan valittujen Israelin kansan kansallisesta herätyksestä, Jumala sanoi hyvin selvästi, että hänen agendansa, Jumalan agenda ihmiskunnalle, sitä ei voi pysäyttää. Se on hyvin selvä tässä, joten haluan nyt tarkistella sydämen paatumusta. Te näette sen faktan, että Messias tulee, ja kun hän tekee julkista palvelutyötään suoraan ennen kuin hän menee ristille, hän on kiireinen vakuuttaakseen heille, kuka hän on. Hän on juutalainen Messias. Tämä on Daavidin poika. He kieltäytyivät, kunnes hän menee ristille, ja sitten hän nousee ylös kuolleista, astuu taivaaseen. Sitten näette apostolien teoissa, opetuslapset ovat kiireisiä vakuuttaakseen Israelille, kuka Jeesus on, hän, joka he ristiin aulitsivat. Jumala on tehnyt hänet herraksi ja messiaksi. Nyt apostolit ottavat sen roolin, mitä Jeesus suoritti ennen ristiä, ja he yrittävät vakuuttaa heille sen, että kuka Jeesus on, hän, jonka he ristiin naulitsivat. Nyt kun heidän sydämensä paatuu ja Stefanus kivitetään, niin Saul, joka vainoaa seurakuntaa, ja sitten Herra käyttää tätä niin, että evankeliumi leviää ympäri maailman pakana kansakuntiin. Ja Sauli, se tulee Paavali, apostoli, pakanoille. Hän tuo nyt sen armon, ja nyt alkaa seurakunnan aikakausi. Jumalan armo, joka teillä on nyt pakana kansakunnissa, hän tuo sen tällä tavoin. Herra antaa Paavalle ilmestyksen armosta pakanoille nyt. Ja sitten tärkeitä kysymyksiä. Entäpä Jumalan valinta, Israelin usko, heidän kapinansa? Ja tämä on se, mistä me puhumme tässä. Mutta te näette sen vaaran, kun sydän paatuu. Kaikki valitessa Jumala sanoo, että Jumalan agenda ihmiskunnalle, Jumalan suunnitelma ihmiskunnalle, sitä ei voida pysäyttää. Sitä ei voida pysäyttää. Jesajan kirja. Tarkastellaan nyt paatumuksen vaaroja, sydämen paatumuksen, jonka näette tässä sukupolvessa olevan meneillään. Jesaja 55. Jesaja 55, hän sanoi seuraavaa. Ahaa, jakeesta 10. Sillä niin kuin sade ja lumi, joka taivaasta tulee, ei sinne palaja, vaan kostuttaa maan, tekee sen hedelmälliseksi ja kasvavaksi, antaa kylväjälle siemenen ja syöjälle leivän. Niin on myös minun sanani, joka minun suustani lähtee, ei se minun tyköni tyhjänä palaja, vaan tekee sen, mikä minulle otollista on, ja saa menestymään sen, mitä varten minä sen lähetin. Herra sanoo, että huolimatta teidän sydämenne tilasta, ihmisten sydämen tilasta, Jumalan agenda pelastukselle, sitä ei pystytä, kukaan voi pysäyttää. Sen te näette, kun Israel paadutti sydämensä, niin Herra vaan meni eteenpäin pakanoiden kanssa tällä puolen. Ja siihen saakka, kunnes on ahdistuksen aika ylöstempauksen jälkeen. Kun katsotte roomalaiskirja 11, jakeet 1 eteenpäin, ja ilmestyskirja 3 ja 9, mitä olemme käyneet läpi eilen juhlakokouksessa, niin te näette jälleen seuraavan. Roomalaiskirja 11, jakeet 1-6, hän sanoo, minä kysyn siis, ei kaiketi Jumala ole hylännyt kansansa, pois se, sillä olenhan minäkin israelainen, Abrahamin siementä, Benjaminin sukukuntaa. Hän puhuu siitä jäännöksestä, hän viittaa tähän minun ensimmäiseen missiooni, mutta hän nostaa kysymyksen jäännöksestä. Hän sanoo, on Israelin jäännös. On pieni numero heitä, määrä heitä, jotka ovat hyväksyneet evankeliumin, ja 7. Miten siis on, mitä Israel tavoittelee, sitä se ei ole saavuttanut, mutta valitut ovat sen saavuttaneet, muutamat heistä,
pieni määrä heitä, muut ovat paatuneet. Niin kuin kirjoittu on, Jumala on antanut heille uneliaisuuden, turtuneisuuden hengen. Hän sanoi, että muutama heistä on vastaanottanut Kristuksen. Roomalaiskirja 11, jakeet 1-6 voitte kertoa, että se antaa teille ne vaarat, että paudutte sydämenne. Näette hyvin selvästi tässä. Herra sanoo, että jakeet 1-6, paaduttaa sinun sydämesi paatuu. Se ei pysäytä sitä, että Jumala vie ihmiskunnan lunastussuunnitelmaa eteenpäin. Hän nostaa tässä pienen määrän jäännöksen, joka on hyväksynyt hänet. Hän sanoi, että vaikka se onkin pieni määrä, joka vastaanottaa Jeesuksen, niin hänen agendansa pelastaa ihmiskunta jatkuu. Hän menee eteenpäin nyt. Hän menee nyt pakanoiden luokse. Olet sitten vain jäännös muutama. Se ei pysäytä Jumalaa siinä, että hän vie eteenpäin hänen pelastustaan ihmiskunnalle. Sitten jakeet 7-10, katsokohan tätä. Hän puhuu sydämen paatumisesta. Ja Herra sanoo, että jopa sydämen paatumus, se ei pysäytä Jumalaa viemään eteenpäin hänen agendaansa, pelastuksen agendaa pelastaa ihmiskunta. Ja jakeet 1-14, hän puhuu kapinasta, epäuskosta. Hän sanoi, että jopa se kapina, jonka näette, joka tapahtuu Israelille, epäusko, se ei koskaan pysäytä Jumalaa viemästä eteenpäin pelastuksensa agendaa. Hän puhuu kapinasta, jopa sekään ei voi pysäyttää Jumalaa viemään eteenpäin pelastuksen agendaa. Joten sydämen paatumus on tosi kuolettavaa, jonka näette seurakunnassa tänä päivänä sukupolvessa, kun näette rammat kävelevät, pilvi tulee ja he paaduttavat sydämensä, kävelevät pois, katsovat toiseen suuntaan. Raamattu sanoo, Johannes, luku 1. Luen jakeet 10-11, hän sanoo seuraavaa. Hän sanoo, maailmassa hän oli, ja maailma on hänen kauttaan saanut syntynsä, ja maailma ei häntä tuntenut. Hän tuli omiensa tykö. Ja hänen omansa eivät ottaneet häntä vastaan. Sydämen paatumuksen vaara, sydämen paaduttamisen vaara. Roomalaiskirja 11, ja 23 hän nostaa tässä varoituksen, hän sanoo, mutta nuo toisetkin, jos eivät jää epäuskoonsa, tulevat oksastettaviksi, sillä Jumala on voimallinen oksastamaan ne jälleen. Jumala kykenee liittämään heidät takaisin runkoon. Ja 21 hän sanoo, sillä jos Jumala ei ole säästänyt luonnollisia oksia, ei hän ole säästävä sinuakaan. Hän ostaa vakavia varoituksia juuri tässä. Hän sanoo, hän pystyy leikkaamaan teidät pois. Jos paadutat sydämesi ne vaarat, Jumala voi leikata sinut pois ja heittää sinut tulijärveen. Matteus 23. Jumala nostaa vakavan varoituksen tälle sukupolvelle liittyen sydämen paaduttamiseen. Jos katsotte vanhempien piispojen ja pastoreiden ja aluevalvojen määrää, kaipaisitte, että konferenssi ulkomailla olisi tämän tyyppinen. Niin paljon siunauksia olen antanut Kenialle pakanoiden keskuudessa. Vain se määrä, joka kerääntyy tänne eilen, jos teillä on kokouksessa USA, Eurooppa. Jos se saisitte tuon määrän ihmisiä, se olisi jo menestyksekäs konferenssi. Juhlimme vain ja söimme aterian yhdessä.
juhlimme Herran Jumalan vierailua Bometissa, Karmelin vuoren vierailu, joka toistui tässä ajassa, se massiivinen voitelu, jonka Herra on asettanut profeettoihin, jotka kävelevät kanssanne. Hänellä on hotline, suora yhteys Jumalaan, joten se vaara, että paadutat sydämesi. Matteus 23 ja 37 hän sanoo seuraavaa. Jerusalem, Jerusalem, sinä, joka tapat profeetat ja kivität ne, jotka ovat sinun tykösi lähetetyt, kuinka usein minä olenkaan tahtonut koota sinun lapsesi niin kuin kana kokoaa poikansa siipiensä alle, mutta te ette ole tahtoneet. Katso, teidän huoneenne on jäävä hylätyksi, sillä minä sanon teille, tästä edestä ette näe minua. Hän otti heidän näkökykynsä pois. Nyt hän laittaa heidät hengelliseen sokeuteen. Nyt kun olet paaduttanut sydämesi, minä paadutan sydämetäsi enemmän. Hän ottaa heidän näkökykynsä nähdä Messias. Nyt he eivät voi edes nähdä häntä jälleen. Jos he väittävät, että he eivät ole nähneet, kuinka rammat kävelevät, pilvi tulee. Jumalan varjo koskettaa Herran profeetat, tämän magnituuden profeetat kävelevät täällä. He paaduttavat sydämensä. Hän sanoi, että minä heitän teidät tulijärven ja paadutan teitä vieläkin enemmän. Hän sanoo, katso, minä jätän teidän huoneenne autioksi, että tulee näkemään minua ennen kuin sanotte, siunattu olkoon hän, joka tulee Herran nimeen. Vaarat, kun paadutat sydämesi. Tämä on vakavaa. Hän sanoi nyt, että näe enää minua, unohtakaa juttu. Toinen Mooseksen kirja. Toinen Mooseksen kirja 8 ja 5. Toinen Mooseksen kirja luku 8 ja 5. Hän sanoo, ja Herra sanoi Moosekselle, sano Aaronille, ojenna kätesi sauvoinensa jokien, kanavien ja lammikkojen yli, ja nostata sammakoita Egyptin maahan. Hän sanoo seuraavaa. Ja Herra sanoi Moosekselle, sano Aaronille, ojenna kätesi sauvoinensa jokien, kanavien ja lammikkojen yli ja nosteta sammakoita Egyptin maahan. Ne vaarat, kun paadutat sydämesi. Nyt jää 32. Katsokaa, mitä hän sanoo. Mutta Faarao kovensi sydämensä, paadutti sydämensä tälläkin kerralla, eikä päästänyt kansaa lähtemään. Vaarat, jos paadutat sydämesi. Tuomio on tulossa. Ainoastaan tuomio. Ainoa, mitä voit saada silloin, on tuomio. Ilmestyskirja 9. Jakeet 20-21. Hän sanoo seuraavaa. Ja jäljelle jääneet ihmiset, ne, joita ei tapettu näillä vitsauksilla, eivät tehneet parannusta kätteensä teoista, niin että olisivat lakanneet kumartamasta riivaajia ja kultaisia ja hopeaisia ja vaskisia ja kivisiä ja puisia epäjumalan kuvia, jotka eivät voi nähdä eikä kuulla eikä kävellä. He eivät tehneet parannusta murhistaan, eikä velhouksistaan, eikä haureudestaan, eikä varkauksistaan.
Vakavaa, vakavaa, vakavaa. Todella. Ne vaarat, että on paatunut sydän. Se vaara, jos paadutat sydämesi Herraa vastaan, jos Herra on antanut armon liikkeen, herätyksen, ja haluat sanoa, et voi nähdä pilveä, et voi nähdä raamat kävelevät, jotkut niistä ovat sukulaisianne. Hän sanoo, tulijärvi on se, johon päädyt. Jumalan tuomio, se on mitä saat. Ilmestyskirja 16. Ilmestyskirja 16 ja 21. Ilmestyskirja 16 ja 21. Hän sanoo seuraavaa. Ja 20. Ja kaikki saaret pakenivat, eikä vuoria enää ollut. Ne kaatuivat sinne mereen. Jumalan tuomio. Ja 21. Ja suuria rakeita, järkälemmäisiä rakeita, leiviskän painoisia, satoi taivaasta ihmisten päälle, ja parannuksen teon sijaan, koska he olivat paaduttaneet sydämensä, ihmiset pilkkasivat Jumalaa raesateen vitsauksen tähden, sillä se vitsaus oli ylen suuri. Se vaara, jos on paatunut sydän, kun Jumala on tuonut armon ja kirkkauden ja herätyksen teille, kuten nyt, sitten päätät paaduttaa sydämesi ja väität, että et pysty näkemään, kuinka taivas avautuu ja sataa teidän yllenne, pilvi tulee, kaivot parantuvat. Jumala paaduttaa sydämenne enemmän, jotta hän voi tuomita teidät. Vaikka ne rakeet satoivat ja murskasivat heidät, ja veri virtasi heidän päästään, niin he vain pilkkasivat Jumalaa. Jumala siis paaduttaa heidän sydämensä enemmän, jotta hän voi tuomita heidät. Ilmestyskirja 6, jakeet 15-17, sama asia. Ilmestyskirja 6. Ja 15. Ja maan kuninkaat ja ylimykset ja sotapäälliköt ja rikkaat ja väkevät ja kaikki orjat ja vapaat kätkeytyivät luoliin ja vuorten rotkoihin ja sanoivat vuorille ja kallioille, langetkaa meidän päällemme ja kätkekää meidät hänen kasvoiltaansa, joka valtaistumella istuu ja karitsan vihalta. Tarkoittain he tiesivät, että tuomio tulee Herralta taivaasta, Jumalalta itseltään ja karitsalta, mutta he kieltäytyvät tekemästä parannusta, joten se suuri vihan päivä on tullut ja kuka voi sitä kestää. Teidän pitäisi huutaa Herran nimeä, mutta he päättivät. Ne saaret ja vuoret halkeilivat. He pyysivät, että vuoret peittävät heidät. Parempi, he sanoivat, että parempi, että vuoret murskaavat meidät, kuin että tekisimme parannuksen paatuneen sydämen vaarat. Vakavaa. Ensimmäinen Korintolaiskirja 2. Ensimmäinen Korintolaiskirja 2. Ensimmäinen Korintolaiskirja luku 2. Kun lopettelemme nyt. Ensimmäinen Korintolaiskirja 2, luen jakeet 14-15. Hän sanoo seuraavaa tässä. Mutta luonnollinen ihminen ei ota vastaan sitä, mikä Jumalan hengen on, sillä se on hänelle hullutus, eikä hän voi sitä ymmärtää, koska se on tutkisteltava hengellisesti. Hengellinen ihminen sitä vastoin tutkiskelee kaiken, mutta häntä itseään ei kukaan kykene tutkistelemaan. Katsokaa tätä. Hän sanoo, he, jotka ovat paaduttaneet sydämensä, he eivät voi ymmärtää taivaan aarteita, hengen asioita, vaikka Jumala tuo Jumalan pilven, avaa taivaan bometissa, nostaa rammat bometissa, käyttäen hänen varjoaan, joka on hänen palvelijoidensa yllä, joka avaa sokeiden silmät, kuurojen korvat. He eivät voi ymmärtää, Herra vain anelee heitä kirkkauteen, Jumalan taivaaseen. Miksei?
koska heillä ei ole sitä henkeä, heidän sydämensä on paatuneet. He pitävät sitä hullutusta ja kävelevät pois, menevät toiseen seurakuntaan. Hän sanoi, että he palavat tulijärvessä. Ensimmäinen korintolaiskirja 2. Tosi vakavaa. Sitten toinen korintolaiskirja 4. Toinen korintolaiskirja luku 4. Hän sanoo seuraavaa. Jae 4. Toinen korintolaiskirja 4:4 hän sanoo seuraavaa. Niissä uskottomissa, joiden mielet tämän maailman Jumala on niin sokaissut, ettei heille loista valkeus, joka lähtee Kristuksen kirkkauden evankeliumista, hänen, joka on Jumalan kuva. Tosi vakavaa. Nyt hän sanoo, että se on saatana tämän maailman Jumala, joka on sokaissut heidät. Kun tulee Pyhän Hengen sade ja Jumalan pilvi ja kaikki nämä valtavat ihmeet, mitä Herran Jumala on käyttänyt hänen profeettojen tuomaan, ja he kävelevät pois. Hän sanoi, että se on saatana, joka on sokaissut heidät, jotta he voivat viettää ikuisuutensa saatanan kanssa tulijärvessä. Kuinka hirvittävää. Kuinka valtavaa. Hän sanoi Matteus 8. Matteus 8. Kun lopettelemme. Jakeet 10-12 ja aloitan jakeesta 8. Ja kun hän saapui Kapernaumiin, tuli hänen tykönsä sadanpiimees ja rukoili häntä ja sanoi, Herra, minun palvelijani makaa kotona halvattuna ja on kovissa vaivoissa. Hän sanoi hänelle, minä tulen ja parannan hänet. Mutta sadanpiimees vastasi ja sanoi, Herra, en minä ole sen arvoinen, että tulisit minun kattoni alle, vaan sano ainoastaan sana, niin minun palvelijani paranee. Sillä minä itsekin olen toisen vallan alainen ja minulla on sotamiehiä käskyni alaisina ja minä sanon tälle, mene ja hän menee ja toiselle tulee ja palvelijalleni tee tämä ja hän tekee. Tämän kuultuaan Jeesus ihmetteli ja sanoi niille, jotka häntä seurasivat, totisesti minä sanon teille, en ole kenelläkään Israelissa löytänyt näin suurta uskoa. Nyt koko uskon luoja, hän sanoi, että hän ei koskaan löytänyt näin suurta uskoa Israelista. Ja 11. Ja minä sanon teille, monet tulevat idästä ja lännestä, aterioitsevat Abrahamin, Iisakin ja Jaakobin kanssa taivasten valtakunnassa. Mutta valtakunnan lapset heitetään ulos pimeyteen, sillä on oleva itku ja hammasten kiristys. Ne vaarat, paatuneen sydämen vaarat, se vaara, että näet kaiken tämän kirkkauden ja Jumalan teot, rakkauden teot, Jumalan pilven, Jumalan kirkkauden, vanhurskauden, evankeliumin raamat kävelevät. Jumala ei ole koskaan käyttänyt syntistä tekemään tämmöistä massiivisia tekoja kuin hänen profeettansa nyt. Mutta kun näet kaiken tämän, sit väität, että näkisi, et voi ymmärtää sitä, taistelet sitä vastaan. Hän sanoi, että tulet grillautumaan tulijärvessä. Rukoile tämä, väkevä Herra Jeesus. Vastaanotan sinut Herrakseni ja pelastajakseni sydämeeni ja pyytän sinua Isäni. Lähetä minulle Pyhä Henkesi, jotta en paaduttaisi sydäntäni sinua vastaan. Ja tässä valtavassa liikehdinnässä, jossa Jumalan rakkaus ja armo on annettu meille, ennen kuin hän lähettää palvelijansa voittamaan Israelin Jeesukselle. Herra, pidä minut poissa täysin kaikesta ja kaikista, jotka paaduttavat sydämensä Jeesukselle. Kuka tahansa paaduttaa sydämensä Jeesukselle Jumalan liikehdinnässä, Pyhän Hengen liikehdinnässä, joka on meneillään maailmassa. Keskitä minut täyteen nöyryyteen ja tottelevaisuuteen. Herra, auta minua sen hyvyyteen, Jumalan hyvyyteen, sen hyvyyteen, joka salli sen, että Herra katkaisi ne villi öljypuun oksat ja oksasti ne Abrahamin siihen juureen runkoon. Jeesuksen väkevässä nimessä olen uudesti syntynyt. Amen. Kiitos. Siunatut ihmiset, kun lopettelen nyt, olemme nähneet hyvin selvästi, että Herra puhuu tälle
seurakunnalle ja sukupolvelle hyvin voimallisesti nyt. Herra puhuu pakana seurakunnalle tosi tosi väkevällä tavalla, hyvin väkevästi juuri nyt, kaiken sen kautta, mitä näette tapahtuvan globaalisti juuri nyt, missä olemme nähneet ilmestyskirjasta luvusta 3 ja kestä 9. Herra sanoi, että huolimatta kapinasta, huolimatta sydämien paatumuksesta Israelissa tai epäuskosta tai siitä, että he ovat hylänneet Jumalan, huolimatta heidän tottelemattomuudestaan, hän sanoi, että päivä tulee, jolloin Israel tulee juoksemaan Herran huoneeseen kristittyjen jalkojen juureen. Sanoin, nyt me ymmärrämme, että te olette palvoneet juutalaista Messiasta, häntä, jota me olemme odottaneet, oikea Messiasta, joten pyydämme, he alkavat tekemään parannusta ja vastaanottamaan Herraa. On siis tulossa menestyksen päivä. On päivä, hyvin menestyksekäs päivä, kun vihdoinkin Jumalan agenda täyttyy, kun Israel huomioi Kristuksen ja vastaanottaa Kristuksen. Ja voitte nähdä, että Israelin profeetat ovat jo täällä. He tekevät Israelin ihmeitä täällä. He ovat kutsuneet Israelin Jumalan tänne. Ainoastaan Israelin profeetat voivat kutsua Israelin Jumalan, ja hän tulee heidän luokseen. Joten 2019 vierailu, joulukuussa 2019, se vierailu on tosi tärkeä, keskeinen. Se on keskeinen merkki näistä profeetoista, Israelin profeetoista, jotka operoivat täällä. Keitä nämä profeetat ovat? He ovat Israelin profeettoja. Joten tämä on tosi voimallista. Herra käyttää tätä antaakseen teidän tietää, että kuinka heidän sydämensä ovatkaan paatuneet ja kuinka he ovatkin niin jäännös, tai kuinka suuri onkaan heidän epäuskonsa tai kapinansa, tai kuinka paljon he ovat hylänneet Jumalan, olleet tottelemattomuudessa Jumalalle. Päivä on tulossa, jolloin Herra tulee voittamaan heidät. Tämä kertoo teille, että Herra yksinkertaisesti sanoo tälle sukupolvelle, että hänellä on täysi suvereenisuus yli pelastuksen. Siksi näette, kuinka hän aloittaa sanoen, että tämä on hän, joka pitelee Daavidin huoneen avainta. Herra on täysin kontrollissa kaikkien ihmisten pelastuksesta. Hänellä on se avain, ja hän päättää, kenet hän päästää iankisen Jumalan valtakuntaan, ja kenet hän lukitsee ulos. Hän sanoo, että kun hän sulkee tuon oven, kukaan ei voi avata, ja kun hän avaa sen, kukaan ei voi sulkea. Sen pitäisi saada teidän ymmärtämään, että meidän pelastuksemme on Jumalan suunnitelma. Hän on se aluille panija pelastuksessa. Hän on myöskin hän, joka on sen pelastuksen omistaja, aluille panija, joka prosessoi sen läpi. Hän laittoi sen aluille täytäntöön pani, ja hän täydellistää sen ja tuo sen täydellisyyteen loppuunsa. Tämä on se, minkä näette tämän sanoman, joka tulee tästä valtavasta keskustelusta, joka Herralla oli täällä päätoimistolla, ja koko seurakunnan kanssa, joka oli kuulolla, että hän on täysin kontrollissa. Hän tietää, kuka tulee olemaan uudesti synnyt ja kuka ei. Hän myöskin tietää, milloin tulet olemaan uudesti syntynyt ja milloin et. Joten seurakunnan rooli on mennä yksinkertaisesti ulos ja esitellä Jeesus ihmisille, koska Herra tekee sen työn. Ainoastaan Herra tietää, keiden sydämet hän avaa, ja että he pääsevät sisälle, ja milloin he tulevat pääsevän sisälle. Meidän tehtävämme on vain auttaa tässä, että tulette näkemään erittäin selvästi, että vaikka he ovatkin jäännös, he ovat paaduttaneet sydämensä, he ovat epäuskoisia, he ovat hylänneet Jumalaa, olleet tottelemattomia. Hän sanoo kuitenkin, päivä on tulossa, jolloin Herra tulee voittamaan heidät takaisin Herralle. He tulevat takaisin hänen luokseen. Joten Herra sanoo tällä tavoin, että jopa Kiina voi olla uudesti syntynyt. Vaikka on maa, joka näyttää niin vaikealta, Iran, Irak, Kiina, buddhistimaat, hindumaat, Intia, jotka näyttää niin vaikealta, jotka ovat niin kapinassa, he ovat siellä epäjumalan palvonnassa,
He ovat hylänneet Jeesuksen, mutta hän sanoo, että myöskin noi maat voivat olla uudesti syntyneitä, jos kapinallinen Israel voi tulla takaisin, kuten Jumala on luvannut. Niin sitten Kiinakin voi pelastua, koko Kiina, Intia voi pelastua. Hän sanoo, että jopa teidän sukupolvessanne, teidän kaupungissanne, kuinka paljon siellä on seksuaalisyntiä, homoseksuaalismia. He ovat muuttaneet itsensä transseksuaaleiksi, tuollaisia asioita. Miten paljon he näyttävätkin, että heitä ei voi enää palauttaa. He ovat jo ylittäneet tietyn rajan. Herra sanoi, että he voivat tulla takaisin, jos kapinallinen, tottelematon Israel, joka ristiinnaulitsi Messiaan, voi tulla takaisin, kuten luvattu, niin kuka tahansa, jopa kaikki homoseksuaalit, lesbot, kaikki nämä transseksuaalit, heilläkin voi olla sydämen muutos, ja he voivat tehdä parannuksen ja palata Jeesuksen luokse. Tämä myöskin liittyy suoraan teidän perheisiinne, kuinka paljon teillä on vaikea henkilö kotonanne, perheessänne, jota yrität tavoittaa, ja sinun aviomiehesi ei halua. Yrität puhua aviomiehellesi jatkuvasti, tai vaimollesi, pojallesi, lapsillesi. Tavoitat heitä jatkuvasti evankeliumilla, ja he ovat hylänneet sen täysin, ja ovat itse asiassa jopa kääntyneet toiseen uskontoon. Hän sanoo, että ei ole koskaan liian vaikea Herralle. Kukaan ei voi koskaan liukua liian kauaksi siitä lunastavasta kädestä, pelastavasta kädestä, Jumalan armosta. Kaikki se, mitä teidän täytyy tehdä, on nyt esitellä armo heille ja saarnata heille. Tämä on se sanoma, jonka Herra tuo hyvin, hyvin vakavasti tälle sukupolvelle. Ja Herra sanoo, että sydämen paatumus on liian kuolettavaa, liian kuolettavaa. Herra sanoo, että se määrä, uskon määrä, mikä sinulla on Herran, se usko, joka teillä on Herran, niin se myöskin vaikuttaa suuresti perheeseesi. Muistakaa, Abrahamilla oli usko Herran. Hän uskoi Jumalaan, joten se luettiin hänelle vanhurskaudeksi. Katsokaa, kuinka se vaikutti Iisakkiin, Jaakobiin, ja vaikutti Jaakobin lapsiin, kunnes Herra sanoi, että se lahja ja kutsu ovat peruuttamattomia. Vain perustuen siihen juureen, se juuri oli Abraham, ja hän tapasi Melkisedekin ja hänen uskonsa. Sen perusteella hän sanoi, Herra sanoi, että minä tulen pelastamaan nämä ihmiset. Vanhempana, tämä pitäisi opettaa sinua, että sinun todella täytyy kävellä oikein Herran kanssa, olla uudesti syntynyt erittäin hyvin, ja sinun tulee kunnioittaa Jumalaa elämälläsi niin, että sinun elämäsi on pyhä ja vanhurskas, parannusta tekevä. Herra sanoi, että hän ei välitä, hylkäätkö Jumalan liikehdinnän. Hän aina saa toisia ihmisiä, joiden kanssa hän voi mennä eteenpäin. Hän aina saa toisia ihmisiä, joiden kanssa mennä eteenpäin. Ja hän tulee liikkumaan heidän kanssaan. Esimerkiksi seurakunnan ylöstempaus on tulossa. Tiedämme erittäin hyvin, että seurakunnan ylöstempauksessa kaikkivaltias Jumala sanoo, että tuomio on tulossa, ahdistus on tulossa. Hän sanoi, että Jumalan täytyy ensiksi pelastaa hänen ihmisensä, ei väliä ihmisten määrästä, minkä tyyppisiä ihmisiä. Jos on vaikka yksin kenialaiset, jotka ovat vastaanottaneet hänet ja valmistautuneet, kuunnelleet hänen ääntään, hän tulee ottamaan heidät kirkkauteen. Hän tulee poistamaan heidät täältä sotatantereelta, tuhon keskeltä, koska hänellä on ohjelma siinä, että hän tulee poistamaan valittuunsa uskovat, pyhät kristityt, sieltä sotatantereelta, sieltä tuhosta, ennen kuin ahdistuksen aika iskee. Näette, kuinka koko maailmasta tuli tuhotanner minun sanojeni kautta, se profetia koronaviruksesta. Te näette, kuinka Turkista ja Syyriasta on tullut sellainen tuhotanner minun profetiani sanojen kautta. Te olette nähneet, kuinka Ukraina ja Venäjä, niistä on tullut tuhotanner minun profetiani kautta, Haiti, Chile, Japani, monet profetiat, joten Jumala sanoo, että tuomio on tulossa syntiä vastaan, ja hänen täytyy ensiksi pelastaa ihmisensä sotatantereelta. Miksi? Koska hän sanoo, että synti ei koskaan voita, että pyhyys, sen täytyy aina voittaa synti. Joten
mikä tahansa se onkaan se määrä, hän tulee ottamaan heidät. Mikä tahansa se määrä onkaan, hän tulee sen ottamaan. Koska kun ylöstempaus koittaa, synti ei voi voittaa. Jumala on päättänyt, että saatana ei voi voittaa, joten hän haluaa tuoda tuomion synnille ja saatanalle. Joten Jumala suunnittelee vapauttaa tämän maailman saatanasta, saatanalta. Olet sitten kapinallinen, aduttanut sydämesi, et ole vastaanottanut Herraa. Hän kuitenkin tulee viemään sen eteenpäin. Ne ahdistuksen ajan sanansaattajat ovat jo täällä. Hän jo vie sitä eteenpäin. Vaikka Israel olisi vieläkin kapinassa, hän siltikin vie sitä eteenpäin. Hänellä on profeettansa tällä puolen, ja he tekevät niitä samoja ihmeitä, mitä he tekivät Israelissa, jotta Israel voisi olla kateellinen ja vastaanottaa Herran ja pelastuksen. Kun menette sinne itkumuurille Israelissa, kun menin sinne itkumuurille, he kaikki rukoilevat, Herra, tule ja pelasta Israel. He rukoilevat Israelin pelastusta. He rukoilevat sitä, että milloin Messias tulisi, milloin hän lähettäisi heille vapahtajan. Mutta hän sanoo, että tämä vapahtaja tuli ja he eivät huomioineet häntä, tunnistaneet häntä. Nyt kun Jumalan aika koittaa, hänen suunnitelmansa aika koittaa vapauttaa maailma täysin saatanasta, hän tulee tekemään sen huolimatta kapinasta, tottelemattomuudesta. Ja siksi hän siirsikin Israelin pelastuksen sinne ahdistuksen aikaan, joka on se Danielin 70. viikko. Se on se Jaakobin ahdistus, koska Jumala on asettanut hänen valtakuntansa roolin, ja tämä asetus hänen valtakunnalleen, se täytyy asettaa maailmaan, ja hänen täytyy tuoda tämä profetia. Joten ylöstempaus, kirkastuminen, yhdistyminen Kristuksen kanssa, se yhtäkkisyys siinä ylöstempauksessa ja tien valmistaminen, nämä kaikki profetiat jatkuvat, koska Jumalan valtakunta täytyy asettaa. Ei ole väliä, merkitystä. Onko ihmiset olleet kapinallisia, he eivät ole kuunnelleet häntä. Kuka tahansa on valmis. Jos sinä et ole valmis, niin hän ottamaan muita ihmisiä. Tosi vakavaa, siunatut ihmiset. Herra puhuu tälle sukupolvelle. Ja Herra sanoo hyvin selvästi tässä, että Jaakob, katsokaa, hän sanoi, että hän tulee vapauttamaan Israelin. Hän tuo Israelin pelastuksen heille, patriarkkojen tähden, Israelin profeettojen, Abraham, Iisak, Jaakob, Joosef, 12 veljeen, Israelin profeetat ja kuninkaat. Nämä ovat Israelin patriarkkoja. Käyt läpi jokaisen heistä. Näet, että on paljon väärinkäsityksiä. Paljon väärinkäsityksiä, virheitä. Aivan kuten Jaakobilla on perhe, 12 poikaa. Sitten näette, yksi vaimo antaa hänelle palvelijansa, jonka kanssa saada lapsia. Tämän tyyppinen asia oli siellä meneillään. Kun katsot hyvin tarkasti Abrahamia, Abraham puhuu tottelevaisuudesta ja uskosta Jumalaan, että näiden patriarkkojen kautta hän vapauttaa Israelin. Tulee olemaan Israelin herätys, nuo patriarkat. Se liittyy siihen, kuinka Jumala katsoi Abrahamia. Ja mitä tulee Abrahamista, se on se tottelevaisuus ja usko Jumalalle. Abrahamin usko Jumalaan, kun katsot Iisakkia. Iisak on ihme, koska he olivat jo liian vanhoja saamaan lapsia. Ja sitten näette, hän syntyy ja liitto annetaan hänelle. Kun katsot Jaakobia, Jaakob on tosi epätäydellinen valehtelija. Hän valehtelee veljelleen Esaulle. Jumala sanoo, että hän käyttää epätäydellisiä ihmisiä, toimintakyvyttömiä ihmisiä. Kuinka tahansa toimintakyvytön oletkaan, Jumala valitsee toimintakyvyttömiä, epätäydellisiä ihmisiä ja käyttää heitä. Hän ilmestyy hänelle. Näette ne loistelijan kirkkaat portaat, tikapuut ja sitten enkelit menivät edestakaisin.
Jumala Abrahamin, Iisakin Jumala puhui hänelle siellä. Ja sitten, kun katsot Jaakobin poikia, he ottivat Joosefin ja halusivat tappaa hänet. He heittivät hänet sinne kaivoon ja toivoivat, että käärme olisi purrut häntä. He peittivät hänen takkinsa verellä ja sitten myivät hänet. Tämän tyyppinen toimintakyvyttömyys, epätäydellisyys. Kun katsot Joosefin elämää, niin voitte nähdä, että Herra todella kääntää sen, mikä oli niin kuin täystuho, tragedia. Hän kääntää sen hyväksi. Siksi näette erittäin selvästi. Ensimmäinen Mooses 50. Ensimmäinen Mooses 50. Ja 20 hän sanoo seuraavaa. Ensimmäinen Mooseksen kirja 50 ja 20 hän sanoo. Älkää siis pelätkö, minä elätän teidät ja teidän vaimonne ja lapsenne. Ja hän lohdutti ja rauhoitti heitä. Tämä oli jae 21. Ja sitten, te näette samassa sananpaikassa, hän sanoo, että mitä paholainen tarkoitti pahaksi, niin Jumala tarkoitti hyväksi. Mitä paholainen tarkoitti tuhoksi, niin Jumala tarkoitti hyväksi. He halusivat myydä hänet Egyptiin, jotta hän voisi kuolla siellä, mutta Herra käänsi sen Jaakobin huoneen pelastukseksi. Joten poimit tämän opetuksen myöskin, että Jumala voi kääntää minkä tahansa tilanteen kirkkaudeksi itselleen, jos valitset uskoa häneen, seurata häntä. Katsokaa sitä tilannetta, missä Joosef oli. Häntä syytettiin valheellisesti raiskauksesta, vaikka hän ei ollut tehnyt sitä, mutta sitten Jumala käänsi kaiken, jopa vankilassa. Jumala käänsi kaiken hyväksi. Hänestä tuli pääministeri, jotta hän voi nyt pelastaa Jaakobin huoneen. Opitte niin paljon tästä, siunatut ihmiset, tästä keskustelusta, joka Herralla oli Israelin kanssa, ja siitä vaarasta, jos paadutat sydämesi. Hän tuo sen hyvin selvästi esille, että on suuri vaara, jos paadutat sydämesi. Siksi näette, että Herra pohjimmiltaan sanoo, että hän jakaa koko maailman. Numero 1, etninen Israel. Numero 2, uskovat pakanat. Numero 3, uskovat juutalaiset. Tämä on kaikki, millä on merkitystä hänelle. Jumala on suvereeni, ja Jumala on päättänyt pelastaa ihmisensä tuomiolta, kansansa, ja kukaan ei voi ajelehtiä niin kauaksi pelastuksesta, liian kauaksi Jumalan pelastavasta käsivarresta. Tämä on vakava opetus, siunatut ihmiset, ja että pakanat, et voi koskaan peleillä pelastuksesi kanssa, mikä teillä on täällä, koska se ei ollut tarkoitettu alun perin teille. Teidät on vain yksinkertaisesti oksastettu, kun Jumala tuli armossa ja laupeudessa, ja hän leikkasi teidät. Ette pystyneet leikkaamaan itseänne siitä villi öljypuusta kaukana siellä. Se ei ollut hänen suunnitelmansa. Ja hän tuli ja oksasti heidät siihen Abrahamin juureen. Joten ette voi olla ylpeä, numero 1. Numero 2, teidän tulee arvostaa pelastusta. Numero 3, ette voi tuhlata sitä. Numero 4, ette voi olla luopumuksessa. Numero 5, teidän täytyy olla tottelevainen ja nöyrä ja vapista pelosta. Koska jos Jumala voi leikata Israelin pois, niin hän voi myöskin leikata teidät pois. Messias on tulossa.